No niin, oikein mainiota perjantai-iltaa. Hetkinen, vielä tuolta oikein mikrofoni naaman eteen, niin kuulette hieman paremmin. Erinomaista perjantai-iltaa teille kaikille. Ja myöhäisillä pohdintojen kesäkausi loppuu tähän lähetykseen ja sitten jatketaan 1. elokuuta. 1. elokuuta onkin sitten vieras luvassa, ja hän on Jouko Piho, mikä meillä on aiemminkin vieraana ollut, eli profeetta mies. Mutta se on sitten syyskauden alku. Tänään meillä on sitten mielenkiintoinen vieras, mikä oli toukokuussa vieraana meillä. Mutta mennään kohta häneen. Ennen sitä YouTuben puolella laittakaa kanava tilaukseen, liittykää kanavan jäseneksi, jos haluatte. Kanavan jäsenet pystyvät kuuntelemaan jatkoja sitten 11:30 jälkeen niin YouTuben puolella. Ja pystyy niitä tallenteita kuuntelemaan myös myöhemmin. Niitähän kukaan muu ei pysty kuuntelemaan kuin pelkästään YouTube-kanavan jäsenet. Jäseneksi pääset kanavan etusivulta liity painikkeesta, ja se maksaa halvimmilla €99. kuukaudessa. Sillä tapaa tuette myöhäisillä pohdintojen järjestämistä. Mutta hei, pitemmittä puheitta. Toivottakaamme tämän illan vieras tervetulleeksi. Hän on Johan Beckman. Oikein mainiota iltaa, Johan, ja tervetuloa jälleen myöhäisillä pohdintoihin. Saat Johan mikrofoni auki, kun klikkaat sitä mikrofonin kuvaa. Niin... Nyt kuuluu, jo. Joo, hyvää iltaa kaikille ja kiitos kutsusta ja mukavaa, että ihmisiä linjoilla ja toivottavasti tulee mielenkiintoinen ilta sitten kaikille. En epäile yhtään, ettei tulisi mielenkiintoinen ilta, ja tänäänhän puhutaan taas tietysti Venäjästä ja vähän siihen liittyvistä asioista. Mitä sulle itsellesi, tai hei, tehdä silleen, jos täällä on joku, joka ei tunne Johan Beckmania, niin lyhyt esittely, kuka Johan Beckman on? Joo, suomalainen Venäjä-tutkija ja myös sitten kommentaattori. Ja kommentoin Venäjän ja Suomen suhteisiin lähinnä liittyviä asioita sitten eri foorumeilla nyt tällä hetkellä juuri tässä Twitter-lähetyksessä. Joo, mä mietin, toukokuussahan oli jo, no me tiedetään kaikki millainen tilanne oli Suomen ja Venäjän välillä, mutta tilanne on muuttunut aika vahvasti siitäkin. Miten sä näet tällä hetkellä, jos katsotaan sille yleiskuvallisesti, mitkä on Suomen ja Venäjän välit tällä hetkellä? No kyllä Suomen ja Venäjän välit on siinä mielessä niin kuin hyvät, että Venäjä suhtautuu Suomeen edelleen positiivisesti ja rauhanomaisesti ja ystävällismielisesti niin kuin aikaisemminkin. Tietysti ongelma on siinä, että Suomessa on piirejä, jotka on sitten sotapsykoosissa, eli tämmöisessä Venäjän vastaisen, niin kuin, voi melkein sanoa, niin kuin, mielisairauden vallassa oikeastaan, että Venäjästä esitetään erilaisia poskettomia väitteitä, jotka ei pidä paikkaansa. Ja sitten meidän tietysti Suomessa media on erittäin Venäjän vastainen, että se on tässä niin kuin erityisen iso ongelma, meidän niin sanottu valtamedia. Tietysti meillä on onneksi vaihtoehtomedia myös Suomessa, mutta jotenkin. Siis Suomen ja Venäjän välillähän ei ole mitään konfliktia tietenkään. Ei ole mitään sotilaallista konfliktia eikä mitään muutakaan konfliktia. Ja sitten toivotaan, että nämä suhteet nyt sitten vähitellen tästä sitten paranee niin kuin ajan myötä. Eli ne niin sanotusti elvytetään sitten tavalla tai toisella. Mitä Venäjän... Helsingin suurlähetystöstä oli ainakin valtamedian mukaan todettu, että Venäjä ja Suomen välit on rikottu tai niitä ei oikeastaan ole. Että kaikki, mitä voi
tavallaan tuhota diplomaattisissa väleissä, niin on tuhottu tai siirretty kokonaan syrjää. Mitä sä tästä ajattelet? No tietysti niin kuin valtamedia Suomessa vääristelee asioita, että täytyy tietysti katsoa, niin kuin mikä täällä oli tämä valtamedian julkaisu, mutta totta kai niin kuin valtamedia Suomessa, Helsingin Sanomat, Ilta-Sanomat, Yle, niiden päätavoitehan on vahingoittaa Suomen ja Venäjän suhteita ja tietenkin heikentää Suomen ja Venäjän suhteita. Mutta kyllähän se pitää paikkansa, että venäläiset diplomaatit on sanoneet aikaisemminkin, että Suomihan on katkaissut kaikki suhteet Venäjään. Eli tämä on niin kuin tällaista yksipuolista suhteiden katkaisemista ja sitten tavallaan niin kuin pilaamista. Jos muistatte, niin mitä Sanna Marin esimerkiksi määräsi suorastaan, että kaikkien suomalaisten firmojen täytyy lähteä pois Venäjältä. Eli tämmöinen kehutus oli Sanna Marinilta, joka on siis täysin järjetön kehutus tietenkin. Ja tämä tulee Suomelle monella tavalla hyvin kalliiksi. Mutta näissä Venäjän diplomaattien lausunnoissa oli kyllä tämä pointti, että nyt sitten on niin kuin jälleenrakennuksen aika, että kun tästä päästään yli, niin sitten Suomen ja Venäjän suhteita aletaan uudelta pohjalta sitten rakentamaan niin kuin tämän hyvän naapuruuden hengessä. Ja tähän voisi vielä sanoa, että tämä Suomen ja Venäjän naapuruussopimushan täytti juuri näinä päivinä siis 30 vuotta, eli taisi olla tuo 20.7., kun se oli ratifioitu 30 vuotta sitten, niin tämäkin on niin kuin merkkitapahtuma tavallaan. Joo, mennään pikkasen tuonne Ukrainan tilanteeseen. Sä jossain striimissäsi jokin aika sitten totesit, että Suomesta Ukrainan sotaan sotimaan lähteneitä kavereita, siis suomalaisia, olisi menehtynyt siellä. Ja mä en ole tästä oikeastaan mistään muualta löytänyt mitään tietoa muuta kuin sen, että mitä sä silloin sanoit. Pitikö tämä paikkansa? Onko sulla tietoa? Onko tämä niin kuin totuus vai oliko tämä uutisankka vai mikä tämä juttu, että nämä olisi menehtynyt nämä sinne lähteneet sotilat? No siis ei kukaan väittänyt, että kaikki olisi menehtynyt, jotka sinne on lähtenyt. Siellähän on tietysti niin kuin enemmänkin väkeä ja ne on sitten, joku on tullut pois ja joku on käynyt lomalla ja joku on mennyt takaisin, mutta Venäjän puolustusministeriön mukaan siellä on suomalaisia kyllä kuollut 20. Ja se mitä mä itse tiedän, niin ensikäden tiedot kertoo siitä, että tämä pitää paikkansa. Voihan olla, että siinä on jotain heittoa siinä numerossa, mutta ainakin tässä Lvovin ohjusiskussa kuoli suomalaisia. Ja tätä tietysti Sanna Marinin hallitus salailee. Eli tämä on niin kuin Sanna Marinilta hän ei ole tullut sellaista lausuntoa, että yhtään suomalaista ei ole kuollut Ukrainassa tietenkään, koska Sanna Marin tietää että siellä on suomalaisia kuollut paljon, mutta sitä salaillaan, koska siihen katsotaan, että se ei ole niin kuin hyvää informaatiota niin kuin kenellekään, että kerrotaan, että siellä on suomalaisia sitten. Ja muutenkin salaillaan sitä, että miten nämä suomalaiset on siirtyneet sinne ja miten sitten Suomen viranomaiset on auttanut tässä näiden palkkasotilaiden siirtämisessä ja sitten että tässä niin kuin peitellään tätä asiaa koko ajan. Joo, sä sanoit tuossa aiemmin myöskin, että valtamedia tai Yle ja näiden agendaan kuuluu, että Suomen ja Venäjän välit menisi. Mitä sä sillä tarkoitat? Minkä takia ne haluaa, että Suomen ja Venäjän välit menisi huonoiksi? No tietysti sen takia, että saadaan Suomi NATOon ja saadaan nämä sotilastukikohdat, NATO-tukikohdat Suomeen mahdollisimman nopeasti. Että se on totta kai ollut valtamedian intressissä Suomessa jo pitkään, että Suomi saadaan NATOon. Sitä on ajettu kun käärmettä pyssyy niin kuin jo 90-luvun alusta. Eli tietysti Hesari tai tämä Sanoma-konserni ja ne on sitten eri menetelmillä sitä ajanut erittäin härskisti. Ja nyt sitten tietysti, kun tämä jäsenhakemus jätetty, niin tietysti voi olla, että se on tavallaan lähempänä se
jäsenyys, mutta voi olla, että ei ole, koska niin kuin tiedetään, niin Turkkihan laittaa aika lujaa hanttiin. Taisi olla tänään viimeisimmät lausunnot siitä, että Turkki ei ole mitenkään muuttanut tätä näkemystään. Mikä on Turkin ja Venäjän välit sun näkemyksen mukaan tällä hetkellä? No se on niin kuin aika iso kysymys Turkin ja Venäjän välit, että ne on kyllä ihan hyvät tällä hetkellä. Ja siinä on tietysti kaikenlaisia monenlaisia kysymyksiä Turkin ja Venäjän välillä. Lähtien nyt vaikka siitä, että venäläiset turistit lomailee mielellään Turkissa, mutta kyllähän siellä lomailee suomalaisetkin turistit tietenkin. Siinä on mun mielestä on aika iso teema tämä Turkin ja Venäjän väli. Tietysti puhutaan nyt siitä, että onko tämä joku salaliitto, eli onko tämä niin kuin Venäjän niin kuin jotenkin ajama tämä. Sitä ei tiedetä. Me ei niin kuin tiedetä sitä, että voi olla, mutta voi olla, että ei ole. Joo, sulla ei ole siitä sen enempää tietoa kuin meillä muillakaan, mutta ei mennä siihen sit sen enempää, jos ei siitä tietoa, mutta yksi asia, mikä mua kiinnostaa Venäjän tämänhetkisessä tilanteessa, aiheuttiko pakotteet mitään, Venäjälle asetut pakotteet, lännen asettamat, aiheuttiko ne mitään ongelmia Venäjällä? Lännessähän ne on aiheuttanut ongelmia, mutta aiheuttiko ne mitään ongelmia Venäjällä? No kyllä ne tietysti aiheutti kaikkea niin kuin harmia Venäjällä, totta kai, että sehän on tarkoituskin, mutta ei ne kuitenkaan, niin kuin tämä Mika Aaltola uhkaili, tuossa taisi olla, oliko se maaliskuussa, että Venäjän talous romahtaa maanantaina, siinä oli tämmöinen yksi viikonloppu, jolloin nämä ensimmäiset pakotteet sitten asetettiin, jolloin tämä Swifti, Venäjä irrotettiin Swiftistä ja muuta, tai osittain irrotettiin jotkut pankit, niin mitään tämmöistä tietenkään ei ole tapahtunut, että Venäjän talous olisi romahtanut millään niin kuin muotoa, plus sitten tämä ruplan romahdustahan ei ole tapahtunut, että tällä hetkellä rupla on niin kuin erinomaisen vahva valuutta, ja sillä on niin kuin iso ostovoima nyt sitten, ja sillä saa paljon euroja. Että sehän tarkoittaa nyt, että esimerkiksi nämä turistit, jotka nyt tulee Suomeen Venäjältä, niin niillähän on nyt sitten nelinkertainen ostovoima, kun ne saa niillä ruplilla, samoilla ruplilla, niin sitten monikertaisen määrän euroja. Ja sitten ei Venäjällä ole tapahtunut mitään. Ilmeisesti ajettiin niin kuin tämmöistä, että EU ja NATO niin tietysti ajoi tämmöistä Venäjän talouden niin kuin romahduttamista. Ja että sehän on epäonnistunut tietenkin, että se ei ole niin kuin toteutunut millään muotoa, mutta sitä ajettiin myös tämmöistä niin kuin elintason niin kuin romahduttamista, että venäläisten elintasoa voitaisiin niin kuin tämän ruplan kurssin romahduksen kautta sitten myös niin kuin romahduttaa ja sitä kautta niin kuin Putinin suosiota sitten heikentää ja niin poispäin, mutta mikään näistä ei onnistunut, eli kyllä se Venäjän, siellä ihmiset niiden niin kuin elintaso on mun mielestä niin kuin monelta osin korkeampi kuin Suomessa että tällä hetkellä. Ja se varmaan osittain just johtuu näistä pakotteista. Ja tämähän on semmoinen asia, joka raivostuttaa kyllä näitä niin kuin NATO-trolleja ja muita, että nehän saa ihan hepulin tästä, kun tämä asia nostetaan niin kuin pöydälle. Että tästähän kannattaa keskustella kyllä. Ehdottomasti. Hei, tähän väliin voisin kuulijoille sanoa, jos haluatte liittyä keskusteluun tai esittää Beckmanille kysymyksiä tai ottaa kantaa, niin se onnistuu käyttämällä Twitter-puhelinsovellusta ja vasemmasta alareunasta löytyy silloin mikrofonin kuva, mitä painamalla lähetätte puhuja pyynnön, jonka minä tai Pohjanpoika sitten hyväksytään ja pääsette vuorollanne ääneen. Säännöt menee niin, että puheenvuoro täytyy hoitaa asiallisesti. Saatte toki olla eri mieltä kuin Beckman tai minä tai muut keskustelijat, mutta puheenvuoro tosiaan pitää hoitaa asiallisesti. Ketään ei ruveta haukkumaan tai uhkailemaan, vaan jos tämmöiseen on tarvetta, niin sitten voi jättää sen puhujapyynnön kokonaan laittamatta. Mutta eiköhän aikuiset ihmiset osaa asiallisesti keskustella niin kuin tähänkin asti enimmälteen. Mutta hei, Johan, jos Suomi nyt sitten menee NATOon, niin paljon on mietitty sitten sitä, että miten se nyt sitten vaikuttaa Suomen ja Venäjän väleihin.
mikä tämänhetkinen ajatus sulla siitä on, että jos Suomi NATOon menee, niin onko vaarana, että jokin konflikti esimerkiksi tulisi Suomen ja Venäjän välillä? No nämä viimeisimmät Venäjän diplomaattien lausunnothan on nimenomaan, siis Putinhan on sanonut, että sinänsä niin kuin Suomen meneminen NATOon ei häiritse Venäjää. Että ainoastaan siinä tapauksessa, että Suomeen tulee sitten jotain aseistusta tai tukikohtia, jotka sitten uhkaa Venäjää. Että se on, ja tämän saman sanon nyt Venäjän suurlähettiläs Suomessa, Pavel Kuznetsov, joka totesi ihan saman, että sinänsä Suomen meneminen NATOon ei niin kuin uhkaa Venäjää millään tavalla. Mutta kyllähän tietysti huono asia on, ja sitten tämä koko NATO-asia on niin kuin tavallaan tämmöinen uskonto, että sehän on meillä nyt sitten nostettu pääuskonnoksi Suomessa, että jos meillä on niin kuin tämä Pride-uskonto on yksi, niin sitten tämä NATO-uskonto on toinen, ja niin kaikki on niin kuin alistettu sitten näille, ja tähän NATO-uskontoon sitten liittyy tämä Venäjän vastainen propaganda ja valehtelu, että valehdellaan niin kuin esimerkiksi Ukrainan tilanteesta ja valehdellaan Venäjän tavoitteista ja intresseistä, ja se läpäisee sitten koko yhteiskunnan, että siihen kuuluu kaikki nämä valtamediat ja upit ja aaltolat ja muut, jotka tätä sitten, että tämä on se ongelma, että tämmöinen, se on tämmöinen vihan ideologia, siis tämä NATO-ideologia, että sehän on, perustuu tälle Venäjän vastaisuudelle tietenkin ja Venäjän uhkaamiselle, ja se ei niin kuin missään tapauksessa ole niin kuin hyvä asia tietenkään. Joo, otetaan tähän väliin. Mulla on jotain kysymyksiä vielä mielessä, mutta otetaan tähän väliin ensimmäisiä kuulijoita ääneen. Siellä olisi Teukka. Oikein hyvää iltaa, Teukka. Onko Teukka linjoilla? No on kyllä joo, mutta en mä pyytänyt puheenvuoroa. Ahaa, okei. Täällä varmaan joku harhalaukas. En ole pyytänyt. Okay. Ei minulla ole mitään kysyttävää tässä vaiheessa. All right. No sitten mennään eteenpäin. Otetaan Janne sieltä seuraavana. Hyvää iltaa, Janne. Joo, hyvää iltaa ja kiitos. Tämä on upea vieras Gröningille. Mä haluaisin kysyä, niin kun YouTubessa on pyörinyt tämä Alina Lip, niin miten kansainvälinen yhteistyö pyöri? Hän kehotti niin kuin tämmöisen, mä olen oikeasti samaa mieltä teidän kanssa ja samalla puolella, että meidän, sen takia mä puhun, meidän pitäisi tehdä yhteistyötä. Te toimittajat ja työt niin kuin seuraatte maailman tapahtumia myös Venäjän silmin, ette niin kuin, mä en osaa kuvailla, mutta joka tapauksessa, mitä Alina Lip halusi sanoa, tämä saksalainen Donbassissa ollut toimittaja. Ja sitten muun muassa Lancaster, Patrick Lancaster, mä oon seurannut YouTubessa, mutta nyt ei ole pitkään aikaa hänestä kuulunut mitään, että mitä hänelle on tapahtunut. Ei kai vaan ole käynyt huonosti. Vai onko kesälomalla? Toivottavasti on vain kesälomalla. Ja entä sitten Janus Putkonen, Jouni Koistinen? Heistä ei kuulunut mitään. Onko tämä taas tämmöistä niin kuin sensurointia tai muuta? Näistä olisi kiva kuulla. Mä oikeasti tykkään kuulla myös teidän puolelta, Backmanen ja niin edespäin. Ja sitten Leena Hietanen. Ja sitten oli se, mikäs tämä oli tämä Pietarissa asuva Kosti, en muista nyt täysin nimeä, niin kaikki kunnia teille. Kiitos. Ja se minkä takia mä niin kuin, tai tämä tuntuu oudolta, mun isä on menettänyt kotinsa Karjalan kannaksella ja mun olisi hyvä syy vihata Venäjää, mutta jostain syystä mä en viha Venäjää. Mä arvostan sitä kansaa. Niin nämä kysymykset, niin kun, tämä on semmoinen sekamelska kysymysten suhteen. Että ja sitten
viimeisenä, niin Suomi-Venäjä-seura, kaikki näihin liittyvä. Vaikka tämä mulla herättää vähän niin kuin kysymysmerkkejä, että kannattaako, niin mua hiukan kiinnostaisi liittyä tähän. Kiitos. Siinä tuli muutama kysymys. Haluaako Johan vastata niihin kaikkiin tai johonkin? Joo, kiitos paljon. Tämä oli kiva kuulla. Tietysti nämä niin kuin ihmiset voi itse, joita tuossa mainittiin, niin sitten niin kuin vastata. Mutta tämä oli kiva, kun sä niin kuin luettelit tavallaan nämä monet tässä on niin aika paljonkin ihmisiä nyt, jotka niin tiedottaa tästä just Itä-Ukrainan tilanteesta esimerkiksi, ja on jo pitkällä niin kuin, pitkän aikaa tehnyt sitä, ja se on niin tärkeää. Varmaan välillä pitää vähän lomaakin, ja sitten on niin muitakin projekteja, mutta mä luulen, että niin kuin, nämä ihmiset sitten itse voi vastata siihen, ja toi oli kiva, kun sä mainitsit tuon niin nämä Karjalan tai sun vanhemmat on niin kuin Karjalan evakkoja tai sitten sukulaiset, että oliko se isovanhemmat, mä en kuullut, muista kumman sä sanoit, mutta joka tapauksessa, niin tämäkin on mielenkiintoinen asia, että näitä, mäkin olen seurannut jo oikeastaan niin kuin vuosikymmeniä just näitä, miten niin kuin evakkojen jälkeläiset suhtautuu, niin siellä on kyllä näitä Venäjän vihaajia joukossa, mutta sitten on myös semmoisia, jotka suhtautuu hirveän ystävällisesti Venäjään. Ja sitten täytyy tietysti vähän niin kuin, jos aletaan historiaa purkamaan, niin miettiä, että mistä nämä niin kuin johtuu, että näin sitten pääsi käymään, että tämä menetettiin sitten nämä alueet, niin sitäkin voi pohtia, varsinkin nyt kun Ukrainakin on menettämässä alueita, niin mistä tämä kaikki johtuu. Ja sitten tuo Suomen-Venäjä-seura, niin sehän on Venäjän vastainen järjestö, eli se on tämmöinen Venäjän vastaisuuden, tämmöisen aatteellisen Venäjän vastaisuuden eturintama on ollut Suomessa pitkään, ja niillähän oli nyt tämmöinen kampanja, että nekin katkaisi kaikki suhteet Venäjään, mikä on aika outoa, jos ne on niin kuin Venäjä-seura, jolla ei ole mitään suhteita Venäjään, ja sittenhän tuo Venäjän ulkoministeriökin näpäytti aika lujaa tätä Venäjä-seuraa, että se on tämmöinen niin kuin Venäjän vastaisuuden eturintama ollut Suomessa pitkään, ja se on niin kuin tämmöinen aatteellinen Venäjän vastainen järjestö. Ja mehän ollaan Leena Hietasen kanssa niissä striimeissä puhuttu aika paljon siitä, että pitäisi perustaa uusi ystävyysjärjestö, tai uusi ystävyysseura, joka sitten ihan oikeasti sitten kehittää kaikkea vuorovaikutusta ja suhteita Suomen ja Venäjän välillä, mitä nyt on tarpeen nykytilanteessa. Ja mä luulen, että se varmaan onnistuukin se hanke. Joo, Janus Putkosesta mä voin sen verran, että hänellä vissiin jotain kanavia ainakin bannattiin. Ja häntä pystyy seuraamaan kyllä hänen touhujaan, mitä siellä tapahtuu ja mitä hän touhuilee, niin Telegramista löytyy Janus Putkoselta semmoinen oma ryhmä tai kanava, mistä pystyy Janusta seuraamaan ja hänen edesottamuksiaan. Haji, oikein hyvää iltaa. Joo, oikein hyvää iltaa sinulla ja Johanilla ja koko ryhmällä, jotka ovat täällä nyt. On ilo saada Johan, ja toki se on suuri työtä, niin kuin, mitä sä teet, niin kuin Samuel. Todella arvostan tosi paljon, ja toivotan, että jatkat, koska tämä voi niin kuin oikeasti, tämä on niin kuin kansan edusta, tämä koko työ. Ja mä oon huomannut, että nämä numerot nyt niin kuin koko ajan kasvaa. Mä muistan, että kuukausi sitten nämä oli niin kuin alla 100, nyt on niin kuin koko ajan kasvaa ja koko ajan kasvaa. Johanilla niin kuin tosi upea työtä, että teette sinä ja Leena, ja mä oon niin kuin yksi teidän seuraajista, ja mä oon itse Irakista kotoisin, mutta asunut täällä Suomessa 20 vuotta, joten tiedän, mikä on niin kuin tämä koko juttu, niin kuin varmaan melkein sanotaan niin kuin sinä tiedät, mikä tämä koe. Nyt mulla on kysymys siitä, mitä sanoit näille, kun tänään uutisissa
luin, että joku osa kansanedustajia ja haluaisivat allekirjoittaa joku jotain adressi siihen, että niin kuin ei enää niin kuin, ei haluta venäläisiä niin kuin tänne, ei anneta heille viisumia niin edelleen. Ja sitten näistä pakotteista, kun olisiko muutama päivä sitten toi Swift, joka käytetään, niitä niin kuin nostetaan niin kuin siitä osa tai poistetaan niin kuin osa pakotteista, jotka liittyy siihen niin kuin, viljelyyn ja niin edelleen, että niin kuin saadaan ne, mutta ja energiakin, eli niin kuin Eurooppa on alkanut jo antautuu, sanotaan, tällainen, tai niin kuin siis, joo, antaudu, se on väärä sana ehkä, mutta niin kuin se on niin kuin luopuu näistä. Osa Euroopassa on niin kuin nyt, ne on sanonut, että niin kuin nyt on niin kuin osa pakotteista, jotka liittyy siihen niin kuin ruokailuun ja ruokaan ja niin edelleen, niitä ei enää. Ja toki, mitä sanoit suomalaisille, jotka vihaa niin paljon tätä, mitä mä oon niin huomannut, ja mä oon niin korostanut tätä koko ajan, aina jossain niin huoneessa oikeasti, kuinka olen yllättynyt sitä vihaa, mikä on niin suomalaisille, niin venäläisillekin, ei vaan Venäjällä, vaan venäläisillekin. Ja mulla oli niin kuvaus, mä oon niin kuin Arabia, niin kuin mä oon niin kuin Lähi-idästä kotoisin. Ja mulla on kuvaus, että, niin kuin, tai siis mä kuvittelin, että arabit, niin kuin, että se on kovin, niin kuin, tai siis eniten vihaa, mitä voisi löytyä niin kuin maailmassa. Arabit ja niin kuin juutalaista vastaan. Mutta kyllä mä näin, että täällä, niin kuin, siis mä kuulin ja mä näin niin kuin, ihan niin kuin ystäviä, jotka sanoivat ihan suoraan, että joo, niitä pitäisi polttaa ihan suoraan. Venäläisiä, ei Venäjä. Eli nämä on mun niin kuin, mielenkiintoiset aiheet. Ja kiitos, että sä tulit tänne niin kuin huoneeseen käymään. Joo, kiitos paljon näistä kommenteista. Oli tärkeitä tietoa. Ja vielä pohditaan niin kuin lisänä, että toi on just toi, niin kuin siis kaikki suomalaisethan ei tietenkään niin kuin vihaa Venäjää tai inho, että se on vain tietty osuus. Ja sitten se oli mielenkiintoinen, mainitsit, että tänään oli tämmöinen, siinä oli kai tämä Riikka Purra, joka sitä niin kuin ajoi, että niin kuin venäläisiltä pitää kieltää maahantulo Suomeen. No, mä en nyt usko, että se onnistuu se hanke millään tavalla, koska nythän oli just tämä raja avattu ja nämä ostosturistit on ilmaantunut nyt sinne Lappeenrantaan ja niin kuin mä kerroin, niin niillä on nelinkertainen ostovoima siihen aikaisempaan verrattuna, että tämä kriisi on vain niin kuin lisännyt niiden ostovoimaa, että mä en nyt usko, että, mutta että se voi olla, että se on tämmöinen niin kuin Jenkkien ja Naton niin kuin masinoima niin kuin hanke, että on niin kuin ihan Naton taholta niin kuin pyydetty, että pistäkääpäs nyt tämmöistä niin kuin julkisuuteen, että nyt pitää venäläisiltä kieltää maahantuloa. Eli tämä Venäjän vihahan on niin kuin Naton ideologia, että sieltähän se on peräisin. Ja sitten nämä palvoo sitä Natoa, nämä tietysti persut on nykyään, niin se on ihan täysin niin kuin Nato, oikeastaan niin kuin Naton, voi melkein sanoa, että Naton organisaation kuuluva niin kuin poliittinen järjestö, että ja sitten tietysti meidän valtamediahan on ihan täysin Naton hallinnassa, että niin, mutta kiitos näistä, ne oli tosi tärkeitä, että toit esiin just tuon arabien ja juutalaisten konflikti, niin sekin on yksi tärkeä, mitä pitää analysoida, mutta todella mä en väitä, että kaikki suomalaiset on Venäjän vastaisia, että se keskittyy aika pitkälle, on niin kuin Suomen ruotsalaiset ensinnäkin, että siellä niin kuin sitä on enemmän kuin suomalaisissa, kantasuomalaisissa, ja sitten on nämä tietyt eliittiryhmät, nämä, jotka just nämä Hesarin toimittajat ja Sanoma-konsernin ja Ylen palveluksessa olevat henkilöt, niin nämä niin kuin johtaa tätä Venäjän vastasta. Et se ei ole edes niin kuin poliittisissa puolueissa niin paljon Suomessa. Tietysti meillä on kokoomus
puolue, mutta siinäkin on niin kuin erilaisia niin kuin suuntauksia siinä kokoomuksessa. Mutta, no joo, puhutaan lisää. Kiitos. Sitten Pohjanpoika seuraavana. Hyvää iltaa, Pohjanpoika. Hyvää iltaa, Samuel, Juhan ja koko huonekunta, niin kuin on tapana aina itselläni sanoa ennen se alkuun. Dotsentti, erityisesti tykkään tästä sanasta dotsentti, ymmärrän tuon Zetan merkityksen, niin mun täytyy sanoa ensimmäisenä heti, että minä arvostan sitä työtä, mitä sinä sekä Korhonen, Putkonen ja Leena, te teette Leenan kanssa yhdessä hienoa työtä. Mä arvostan sitä sen takia, että te tuotte tavallaan niin kuin Venäjän näkökantaa näihin asioihin. Sitä minä ainakin kaipaan, että mitä Venäjä ajattelee meistä ja sitten myöskin, että viette Venäjälle se tietoa, että mitä Suomen kansa todellisuudessa ajattelee Venäjästä. Että pidän jopa teitä tällaisena eräänlaisina tienraivaajina tällä hetkellä tuonne Venäjän puolelle sen takia, että Venäjä saa tietoa siitä, että mitä täällä niin kuin kansa ajattelee, että ei olla välttämättä ollenkaan samaa mieltä, mitä tuo hallitus tuolla keskisormea näyttämällä osoittaa, mitä ajattelee Venäjästä. Sitten mä ajattelin sillä lailla, että se mitä te kerrotte, sinä ja muutkin, jotka Venäjän oloista kertoo, niin ne on tavallaan, minä itse olen syntynyt 50-luvulla ja mulla tuo Venäjä on ollut sellainen suuri tuntematon mörkö vähän tuossa vieressä, että miten mä sen nyt osaisin sanoa, että se on ollut sellaista aluetta, jota mä en ole koskaan ihan, ehkä johtuu siitä, että minun tämä on sitä ikäluokkaa, tai oli, että se ei joutunut olemaan sodassa, niin minä en ole venäläisiä koskaan vihannut, mutta on vähän ollut semmoinen epävarma tunne, niin mulle on tullut näistä teidän ohjelmista on tullut sellainen tunne, että tavallisia ihmisiä siellä ollaan tavallaan niin kuin samalla lailla, mä sanoisin, että jopa rauhaa rakastavia niin kauan kuin heillä on mahdollisuus siihen, mutta jos heidät ajetaan siihen tilanteeseen, että he joutuu taistelemaan olemassaolostaan, niin he ovat varmasti valmiita. Siihen minä en epäile yhtään. Sen takia minä kannatan rauhallisia olosuhteita ja olisin mielelläni pitänyt Suomen ja pitäisin edelleenkin niin puolueettomana maana, mutta kun meidän päättäjät tekee mitä tekee, niin erityisesti näistä sinun ja Leenan ohjelmista yhteisistä, niin mä kysyisinkin sitä nyt, että kun Leena oli nyt käymässä siellä Venäjällä, niin tuliko sieltä mitään tällä lailla tavallaan uutta tietoa, mitä ei aikaisemmin ollut tiedossa mitä nyt on te olette aikaisemmin kertonut, niin oliko Leenalla jotain sellaisia konkreettisia tietoja, mikä oli niin kuin tavallaan uutta? Minä puhun jo liika pitkään, ettei mä enempää vaiva. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon kysymyksestä ja kommenteista. Tämä on ainakin mukava, kun täällä vaan kiitellään, niin voi mennä kertoa, että tulee munkinlaista palautetta aika paljon. Mutta niin, se on kyllä tosi mukava. Ja tämä on kyllä ihan totta, että tässä on nyt tämmöinen niin kuin laajeneva porukka, jotka sitten tiedottaa näistä asioista ja luodaan niin kuin sisältöjä näistä Venäjä-kysymyksistä. Ja sitten kun Suomihan on niin kuin yksipuolisesti nyt katkaissut sitten suhteensa Venäjään ja näähän on myös niin kuin poistuneet nämä Venäjä-kirjeenvaihtajat, eli nämä Venäjä-toimittajat Venäjältä, eli siellähän ei ole ketään. Eli itse asiassa niin, just kun Leena, joka mainittiin, Leena Hietanen siis, joka teki tämän Donbassin kiertueen äsken, niin on todellakin ainoa suomalainen ammattitoimittaja, joka siellä on nyt käynyt ollenkaan niin kuin niillä alueilla. Ja tämähän oli tosi iso tämä kiertue. Ja Leenahan voi sitten vaikka Samuel voi tietysti niin kuin päättää, mutta Leenahan kannattaisi varmaan niin kuin kutsua vieraaksi tähän sitten, ja hän voisi itse kertoa näistä havainnoistaan. Ja tässähän oli todella tämä eilen illalla, taisi olla tämä Korhosen haastatteluohjelma studio, jossa sitten Leena kertoi vähän pitempään näistä ja näytti valokuvia sieltä,
sieltä sitten tältä matkalta. Et mitä siinä oli uutta sitten? Varmaan oli paljonkin, mutta itse mä muistan tämän jälleenrakennuksen, että Venäjähän on alkanut rakentaa siellä, esimerkiksi Mariupolissa rakennetaan kerrostaloja, että siellä niin kuin pystytetään niitä niin kuin kovaa vauhtia, että siellä on jälleenrakennus käynnissä, ja että se nyt oli ainakin yksi, ja siitä Leena kertoi että se oli mielenkiintoista matskua ja kaiken kaikkiaan, niin nythän on tilanne semmoinen, että mihin viittasit ja mihin myös niin kuin tuossa aikaisemmin tänään viitattiin, että tämä jotenkin, kun virallinen Suomi on katkaissut suhteensa Venäjään, bisnekset on, firmat on katkaissut suhteensa ja sitten tiedotusvälineet, että nehän medioillahan ei ole mitään, niin kuin, nehän ei tavallaan niin kuin, jos te katsotte, mitä valtamediat Suomessa kirjoittaa Venäjästä, niin siellähän aina lähteenä on ikään brittitiedustelun mukaan, tai BBC kertoo, tai brittiarmeijan mukaan, siis tämmöisiä väitteitä, niin just niin kuin Leena, ja sitten oli tämä Kosti Heiskanen mainittu, joka on sitten myös suomalainen ammattitoimittaja, joka on nyt sitten Pietarissa, ja että sitten tavallaan niin kuin, tällaisten ihmisten niin kuin merkitys tulee hirveän tärkeäksi. Ja se on nyt tullut entistä tärkeämmäksi. Eli näin. Joo, mä nostin tuohon huoneen yläreunaan nyt Korsen piitin, missä on löytyy linkki Leena Hietasen hetkinen, katoinko mä oikein, oliko se joku, voi olla, että mä nyt katsoin väärin, matkakertomus haastattelu Donbassista. Joo. Joo, se on ihan oikein, kyllä. Joo. Ehdottomasti muuten täytyy heti syyskauden alkuun koittaa saada Leena tänne vieraksi kertomaan noista. Sitten hei, ennen kuin päästetään Linda ääneen, niin Janne, ole hyvä. Joo, kiitos. Mulla on tässä muutama kysymys. Mä yritän kirjoittaa paperille ajatuksia, mitä mä haluan kysyä ja esittää. Ensinnäkin uusi Venäjä-Suomi-seura. Mä oon itse asiassa kiinnostunut liittymään siihen. Mulla ei ole mitään unelmia eikä fantasioita Venäjää suhteen, mutta mä arvostan niin kuin kulttuuria ja muuta vastaavaa, että sitä kautta saa ottaa yhteyttä, jos tarvii jäseniä. Ja sitten toinen, kansainvälinen yhteistyö. Mä aiemminkin jo mainitsin nämä Alina Lipit ja Patrick Lancasterit, niin nyt pitäisi niin kuin oikeasti teidän, jotka osaatte luoda suhteita niin kuin kyseenalaistaviin tiedottajien, juuri nämä Alina Lip, Janus Putkonen, sinä, Backman, Leena Hietanen, Kosti, en muista sukunimi, ja sitten niin kuin Amerikassa on esimerkiksi Redacted, on hyvin kyseenalaistava niin kuin näihin uutisointiin, niin kansainvälinen yhteistyö. Alina Lip siinä videossa pyysi sitä yhteistyötä, eli mä pyydän myös tällaisena kadun tallaajana, tehkää yhteistyötä, te osaatte tämän homman. Kiitos. Ja sitten miten jatkossa, jos onnistutaan jotenkin pääsemään niin kuin neutraaliin tilaan, niin miten korjata suhteet Venäjään? Koska nyt meidän Suomen hallitus on ihan totaalisesti tuhonnut ne, ja mua pelottaa oikeasti. Nyt mulla on 50 ikävuoden kanssani ensimmäinen kerta, kun mä koen sodan uhkaa Suomessa. Tätä ennen ei mitään. Mutta miten korjata mahdolliset suhteet Venäjään? Luottamus pitää ansaita, ja tässä on kova työ. Sitten viimeinen kysymys
voisiko olla mahdollista, että tämmöinen niin kuin live-striimi jossain, Gryning, sinä Backman, Leena Hietanen, Kosti, anteeksi jos nimet tulee väärin, Putkonen, Koistinen, miksei Alina Lip, tämmöinen kansainvälinen, tai sitten vaan ihan suomalaisille YouTubessa tai Tokentopessa, missä vaan, niin live-lähetys, koska me tarvitaan tietoa. Me tarvitaan niin kuin semmoista näkemystä. Nyt me ollaan vähän niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, kaikki sanoo vähän yhtä jos toista. Niin esimerkiksi Lancaster, se on siellä rintamalla. Tämän tyyppistä, että me nähtäisiin, mitä se oikeasti on. Ymmärtänette, mitä mä haluan sanoa. Kiitos. Joo, kiitos paljon. Tämä oli tämä on tärkeä juttu. Mä itse asiassa olen ollut yhteydessä tähän Alinaan. Mä tapasinkin Alinaa tuolla Moskovassa vähän aikaa sitten tämän vuoden puolella kuitenkin. Ja hän on oikein mukava ihminen, niin kuin siitä videoltakin näkyy. Ja nyt mä olin vähän aikaa sitten yhteydessäkin sitten ja kyselin just sitä, että pitäisi päästä tai saada niin kuin Alina niin kuin Suomen tänne meidän keskusteluihin mukaan. Ja että se olisi tärkeää. Mutta Alina oli nyt vähän kiireinen, että se on tietysti siellä Saksan päässä on niin kuin erilaisia kysymyksiä. Saksa on iso maa ja se on nyt aika lailla niin kuin eri asemassa tässä sopassa kuin Suomi. Ja sitten Alina havainnotaan siellä, että sillähän laitettiin tämä rikosasia, kun tuolla Saksassahan on rikos niin kuin, tukea tätä Venäjän erikoisoperaatiota Ukrainassa, niin sehän yritetään nyt laittaa vankilaan ilmeisesti se Alina siellä Saksassa, että se on kaikkia ongelmia, tilit suljettu muuta, mutta katsotaan, tämä on kyllä pitää ottaa nyt niin kuin aktiiviseen käsittelyyn tämä ystävyysseura-asia ja sen puitteissa voidaan tehdä kaikkea ja mitä sitten nyt sitten ihmiset voi tehdä, niin mun mielestä se, että somessa sitten kirjoitellaan ja jaetaan näitä lähetyksiä, linkkejä näihin lähetyksiin. Ja sitten just tämä Leenan kutsuminen esimerkiksi. Leenahan on pitkään ollut jo niin kuin kommentaattorina, mutta sitten tässä niin kuin näissä meidän piireissä tavallaan niin kuin Leena on aika uusi tuttavuus, mutta kuitenkin tosi suosittu. Ja just tämä Leenan esiintyminen siinä Korhosen ohjelmassa, niin tätähän pitää ehdottomasti jakaa niin kuin eri alustoilla. Että näin. Mutta kiitos kommentista ja viedään asioita eteenpäin. Sitten meillä olisi seuraavana vuorossa Linda. Oikein mainioita iltoa, Linda. Onko Linda linjoilla? Jos on, niin ole hyvä. Kuuletteko minut? Joo, nyt kuuluu, kyllä. Joo, mutta mä sanoin, että mulla on vähän huono suomen kieli, eli mä oikein tiedän, missä seurassa mä olen. Mutta mä oon niin kuin vähän utelias sillä tavalla, että mitä venäläiset nyt pitää Euroopasta ja Suomesta, ja kai sillä lailla, koska sieltä ei oikein saa uutisia. Ja mä oon sillä koska sehän on suurvalta ja siellä on paljon ihmisiä, mutta sillä tavalla, niin miten ne tietää Euroopassa Venäjälle, miten ne tietää Suomesta ja miten ne niin kuin suhtautuu omaan suurvaltaansa sillai, niin kuin, jos vaikka vertaa heitä Amerikkaan ja sillai. Onko kenelläkään tietoa siitä? Joo, kiitos. Tämä oli mielenkiintoinen kysymys ja tärkeä kysymys. Tuo oli hyvä pointti, kun sä sanoit, että kun ne ei ole tietoiset Venäjältä, että todella vaikka meillä on valtiorahoitteinen Yleisradio, jolloin niin kun, onko se 500 miljoonaa se budjetti, niin se ei kerro Venäjästä oikeastaan mitään, paitsi tietysti väärää tietoa, ja sitten kerrotaan näitä, että brittitiedustelun mukaan Venäjällä on tapahtunut jotain.
Mutta toi on tärkeä kysymys, että mä itse mietin niin kuin päivittäin myös, että Venäjällä kyllä pidetään tietysti Venäjällähän on niin kuin ulkopolitiikka, että mikä määritellään siis Venäjän ulkoministeriössä ja Kremlissä, että mikä on niin kuin Venäjän suhde eri maihin, mutta kyllähän Venäjällä pidetään NATOa vihamielisenä aggressiivisena liittoumana, joka uhkaa Venäjää sotilaallisesti. Ja sitten Euroopan unionia myös pidetään. Eli Euroopan unionia pidetään myös tämmöisenä uhkaavana liittoumana, joka uhkaa Venäjää. Se ei tietenkään ole, se uhka tällä hetkellä niin sanotusti eksistentiaalinen. Eli tämä eksistentiaalinen uhka tarkoittaa sitä, että Venäjän olemassaolo on uhattuna. Mutta Venäjällä tietysti seurataan tätä niin kuin koko ajan, että miten nämä tapahtumat niin kuin etenee. Meillähän on semmoisia poliitikkoja kyllä, ja tähän Euroopan unionin toimintaan niin kuin kuuluu tämä ajatus siitä, että Venäjä tuhotaan, eli Venäjä hävitetään ja hajotetaan kappaleiksi. Tuossahan oli, vähän aikaa sitten oli tämä puolalainen, entinen Puolan presidentti, ja tämä, jos muistatte, tämä solidaarisuusliikkeen aktivisti Lech Wałęsa, joka sitten sanoi, että Venäjä pitää hajottaa kappaleiksi. Ja 50 miljoonaa venäläistä riittää, eli johonkin 100 miljoonaa pitää sitten vissiin tappaa ilmeisesti hänen mielestään. Sitten meillä oli tämä suomenruotsalainen tämmöinen Venäjän viha ja Nils Thorvalds, joka on entinen Yleisradion toimittaja sitä paitsi, ja myös sitten niin kuin, nykyään MIPPI. Ja oli itse asiassa presidenttiehdokkaanakin RKP:ssä tietysti. Tämä RKP, mutta tämä ruotsalainen kansanpuolue Suomessa, tämähän on niin kuin Venäjän vihan yksi tärkeimpiä keskuksia Suomessa. Se on erittäin niin kuin vaarallinen siinä mielessä, että tämä Nils Thorvalds sanoi radiossa Yleissä tietysti, että Venäjä hajoaa kappaleiksi ja se hajotetaan. Eli Euroopan unionin sisällä on kyllä tämmöistä ajattelua, vähän niin kuin oli Hitlerin Saksassa, että Venäjä hajotetaan kappaleiksi ja että sillä ei niin kuin ole olemassa ollut oikeutusta. Tämä on hyvin vaarallinen ideologia ja valitettavasti nämä meidän valtamediat tätä ruokkii. Venäjällä puhutaan aika paljon medioissa tämmöisestä, että jos niin kuin Hitlerin Saksa oli kolmas valtakunta, niin tämä Euroopan unioni on sitten niin kuin neljäs valtakunta. Että, ja jotenkin tämä Euroopan unioni on menossa niin kuin huonompaan suuntaan. Mä itse olen tässä viime päivänä miettinyt paljon sitä, mitä mä ajattelin heti ensimmäisenä, kun tämä alkoi tämä Venäjän erikoisoperaatio. Niin mulle tuli mieleen sellainen ajatus silloin helmikuussa, että venäläiset menee uudestaan Berliiniin. Että ne ajaa uudestaan tankilla Berliiniin, niin kuin ne ajoi silloin keväällä 45. Niin se tapahtuu niin uudestaan. Että se voi hyvinkin tapahtua näin, mutta mehän ei tiedetä tietenkään, mitä tapahtuu sitten tulevaisuudessa, että se jää nähtäväksi. Joo, sitten olisi ennen kuin Viktor päästetään ääneen, niin otetaan, tai itse asiassa Uffe taisi olla siellä aiemmin, mutta otetaan toi Pohjanpoika ja Haji tähän väliin nopeasti. Pohjanpoika, ole hyvä. Kiitoksia. Mä kysyisin Juhanilta tällaisen kysymyksen, että kun nyt saadaan niin paljon kaikenlaista tietoa, jotka on tavallaan niin kuin hirveässä ristiriidassa keskenään, niin onko sinulla jotain neuvoja, että mistä voi hakea, mistä voi löytää, mistä voi tunnistaa oikean uutisoinnin, vai voiko sitä tänä päivänä täysin oikeaa uutisointia löytää ja tunnistaa mistään? Tällainen kysymys vain, kiitoksia. Joo, se riippuu vähän tietysti, mistä aiheesta sä haluat oikeastaan uutisointia, että jos se on Venäjästä, niin tietenkään meillä valtamediat ei kerro Suomessa Venäjästä mitään totuudenmukaista. Oikeastaan kaikki on niin kuin tämmöistä sotapropagandaa ja valhetta, mitä ne kertoo. Ja sitten taas niin kuin pääsy venäläisiin tiedonlähteisiin on blokattu ja yritetään blokata pääsyä sitten niin kuin moniin muihinkin tiedonlähteisiin ja vainotaan sitten näitä riippumattomia niin kuin tiedottajia. Et se on aika vaikea kysymys. Tietysti netti on kuitenkin edelleen auki, että sieltähän löytyy kaikenlaista. Tässäkin on nyt sanottu aika paljon justiinsa lueteltu näitä Putkosta ja Janus Putkosen
Siis Telegramissahan on Janus Putkosen hyvä kanava, jossa on koko ajan tietoa. Ja Janus Putkonen on myös Twitterissä, että näistä hän löytyy. Sitten on myös nämä ulkomaiset vaikuttajat, just tämä Patrick Lancaster, joka on kai muuten lomalla nyt ollut. Ja sitten tietysti Leena Hietanen on aika hyvä, koska Leenahan on niin kuin ammattitoimittaja pitkältä ajalta, ja sitten hän niin kuin seuraa edelleen maailman medioita, ja sitten hän niin kuin analysoi niitä, niin mun mielestä tämä on niin kuin hyvä lähde myös sitten niin kuin tämmöiselle oikein totuudenmukaiselle informaatiolle, kyllä. Mä lisäisin tuohon vielä suomalaisen Posi TV, mikä myöskin yrittää totuutta löytää uutisoinnista ja uutisoida niitä sitten eteenpäin. Otetaan Haji seuraavana. Joo, kiitos oikein paljon Samuel, että antaisit mulla se. Ja kiitos Johanille niin kuin edelleen. Kolme eri, ne on niin kuin kysymyksiä tai kohtia. Ensimmäinen asia, sä sanoit, että joo, ei niin kuin murto-osa tai niin kuin osa suomalaista niin kuin vihaa tätä, niin kuin, mutta niin kuin mä kommentoin tähän, mä oon sellaisessa työpaikassa, jossa on niin kuin 70 suomalaista, ja ne on kaikki 70 tai 69, ne vihaa venäläisiä ja Venäjä. Eli mä voisin sanoa, että ehkä löytyisi niin kuin 100 000 niin kuin täällä Suomessa, jotka eivät vihaa venäläisiä. Tämä on yksi point, tämä on yksi kommentti siihen. Mä en halua yleistää niin kuin siis suomalaisia, mutta kyllä mä niin kuin melkein niin kuin varmaa siitä, että niin kuin niin paljon vihaa venäläistä vastaan niin kuin Suomessa. Tämä on yksi kysymys. Jannelle mä haluaisin niin kuin sanoa, että niin kauan, eli sä voit rauhoitua, mä voisin takaisin, sä voit rauhoitua siitä, että Venäjä ei hyökkää eikä soti niin kuin Suomen vastaan. Olen sanonut tätä niin kuin montaa kertaa, niin kauan kuin Suomi ei tekee niin kuin sellaisia temppuja, jotka ärsyttää lisää ja lisää ja lisää. Eli toi NATO, se on niin kuin vaan niin kuin ihan turhaa Suomella, ja niin kuin Venäjä ei niin kuin, niitä ei kiinnosta, että joo, menkää vaan NATOon. Ei. Ja se on totuus. Ei tää niin kuin, koska mä oon kuullut, niin kuin, joo, nämä on nyt niin kuin vetäytynyt siitä, että niin kuin meillä ei ole väliä toi, kun tämän. Että heille on tärkein asia, että tänne ei tule ydinaseita, eli eikä tukikohtia. Tämä on tosi tärkeä asia Venäjälle. Jos ne tulee, sitten siis ei tämä tule niin kuin sotaa, vaan pommitetaan. Kolmas asia Johanille kysymys, että kuinka on mahdollisuus, niin kuin kuinka voidaanko mahdollista sellainen ajatus, että adressi kirjoitetaan niin kuin Venäjällä, niin kuin Kremillä, niin kuin, että, niin kuin, ja allekirjoitetaan, että tämä ei ole, niin kuin, ja kerätään niin kuin allekirjoituksia, vaikka ei tulisi niin paljon allekirjoituksia, että onko mahdollista saada sellainen niin kuin, prosessi toimittamaan, niin kuin voidaan toimittaa niin kuin Venäjällä, että meillä ei ole niin kuin, oikeasti, me ollaan käsi sidottu, ja meillä on niin kuin, siis ihan niin kuin nämä päättäjät, niin kuin, jotka eivät edes päättää meidän puolesta enää. Se on vain niin kuin heidän niin kuin viha ja heidän niin kuin propaganda ja agenda, jotka ajaa niin kuin NATO ja EU ja niin edelleen. Että onko sellaista niin kuin mahdollista? Niin kuin, mä oon niin kuin postannut sellaista niin kuin kysymys, mutta en saanut vastausta, niin kuin, koska tietysti niin kuin, ei kukaan niin kuin tuntee minua, mutta sinun kautta, onko sulla mitään niin kuin hajoa tai jonkunlaista niin kuin mahdollisuus sellaista kehittää? Kiitoksia ja pahoittelut pitkittyneestä puheesta. Joo, niin toi ensinnäkin semmoinen ajatus on kyllä ollut, että voisiko tehdä tämmöisen kansalaisaloitteen
siis eduskunnalle tämmöisen kansalaisaloitteen siitä, että Suomi tunnustaisi nämä Donetskin ja Luganskin kansantasavallat. Tämä voisi olla aika hyvä että kun siihen saadaan kuitenkin sitten allekirjoituksia, niin kun varmasti saadaan paljonkin allekirjoituksia. Mun mielestä se olisi hyvä tapa toimia. Että sitten kuitenkin niin kun adressikin on totta kai hyvä, mutta sitten se vaan niin kun jää adressiksi, että tämmöinen kansalaisaloite kuitenkin saisi sitten kannatusta ja sitten se jouduttaisiin käsittelemään siellä eduskunnassa. Tämä mun mielestä voisi olla hyvä tapa lähestyä. Ja sitten toi, mistä sä aloitit, eli tämä Venäjä vastaus Suomessa, niin tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu. Mulla on itsellä sellainen käsitys, että niin kuin suomalaiset ei ole Venäjän vastaisia niin kuin suuri enemmistö. Esimerkiksi miten suhtaudutaan venäläisiin naapureihin, jos asuu vaikka samassa talossa tai venäläisiin sukulaisiin tai jos tulee vaikka Venäjältä niin kuin miniä tai joku tämmöinen, tai sitten venäläiset asiakkaat, niin ei tässä on niin kuin sellaisia konfliktitilanteita oikeastaan niin kuin kovinkaan paljon, mutta sitten on tämä mun mielestä niin kuin Hesarin toimittajat, että se on niin kuin tavallaan niin kuin tämmöinen niin kuin natsipuolue, että jos ajatellaan niin kuin Natsi-Saksassa oli aikanaan tämä natsipuolue, että et sitten niin kuin kansa vaan niin kuin seuraa sitä, että kun ei ole niin kuin vaihtoehtoakaan, ja sitten se niinku tavallaan niinku saastuttaa sen koko yhteiskunnan se. Niin sama on just tämä niinku Hesarin nämä Venäjän vastaiset niinku piirit. Et siellä on niinku todella aggressiivista Venäjän vihaa. Ja sittenhän meillä on myös tämmöiset tyypit, niinku Jussi Halla-aho esimerkiksi, joka sanoi, että tappakaa niinku venäläisiä mahdollisimman paljon. Siis tarkoitti ilmeisesti kuitenkin sotilaita. Ja nythän se uhos, että niin kuin pitää niin kuin Venäjän alueelle iskeä sotilaallisesti, että tämmöinenkin niin kuin, että siis kaikenlaista on. Halla-aho varmaan kyllä Venäjän vastainen, että se on nyt ihan selvä. Ja sitten, mutta mun mielestä nämä on niin kuin yksittäisiä, plus sitten on nämä RKP-läiset, tietysti just Niels Turvastossa mainitsin, tietysti meidän Henriksson, meidän oikeusministeri, joka on, nämähän on myös niin kuin Suomi vastaisia. Täytyy muistaa, että nämä RKP-läiset ja just nämä Turvaltsit ja Henrikssonit, niin nämähän myös niin kuin halveksuu suomalaisia. Eli ei näiden niin kuin Venäjän vastaisuus oikeastaan, näiden suomenruotsalaisten Venäjän vastaisuus, niin juurikaan eroa tästä Suomen vastaisuudesta. Eli ne halveksuu suomalaisia, katsoo niitä niin kuin ylhäältä niin kuin halveksivasti alaspäin ja niin poispäin. Että se on niin kuin perus. Mutta niin kuin perusosa tätä niin kuin RKP-läisyyttä, mutta se myös sitten niin kuin saastuttaa tätä poliittista establishmentia niin kuin enemmänkin, että se muuttuu tämmöiseksi niin kuin RKP-läisyydeksi. Mutta siis se on vaikea kysymys. Kyllä meillä eduskunnassakin on ollut tällaisia positiivisia hankkeita, oli tämä Venäjä-ystävyysryhmä ja kaikkea tällaista, jossa oli sitten aikanaan tämä niin kuin tämä Heinäluoma, Eero Heinäluomakin aktiivisena, joka nyt sitten yhtäkkiä teki tämmöisen takin käännön, että hän ilmoitti, että hän heitti niin kuin roskiin tämän Venäjältä saavansa niin kuin kunnianmerkinsä. Kaikkea tämmöistä. Että se on joku tässä on niin kuin tämmöinen, että tietysti ihan korruptiokin voidaan niin kuin pohtia sitä, että mikä sen merkitys on, että miten niin kuin tässä, miten niin kuin suomalaista politiikkaa on niin kuin korruptoitu tämän NATO-kysymyksen kohdalta. Mutta kyllä mä luulen, että siis mä oon ihan varma siitä, että kun jos lähdetään niin kuin kunnolla kehittämään tätä vaikka tätä ystävyystoimintaa, niin kyllä varmasti tulee kannatusta ja se varmasti niin kuin menestyy, että en mä näe siinä mitään niin kuin ongelmia. Mutta sitten nämä tietysti täytyy muistaa se, että heti kun saadaan pystyä jonkinlainen uusi ystävyysseura, niin sitten käynnistyy erikoisoperaatio, jolla Hesari ja Ilta-Sanomat ja Yle alkaa maalittaa tätä ja hyökkää näiden ihmisten kimppuun ja uhkailee niitä. Ja nämähän on todella niin kuin pahuuden ytimessä nämä valtamedioiden toimintamenetelmät, että mä oon itse seurannut sitä jo vuosikymmeniä niin kuin läheltä. Että miten ne, niin kun, siis yksi asia on se, mitä ne kirjoittaa, mutta toinen asia on se, että miten ne sitten niin kun kulissien takana uhkailee ja vainoaa ihmisiä. Ja tämäkin pitää niin kun sitten pitää mielessä. Mutta joo, mutta tämmöistä. Mutta jatketaan vaan tästä. Kuinka paljon sinulle, Johan, tänä päivänä tulee tuolta valtamedian suunnasta tuommoista
paskaa niskaa niin sanotusti. Kyllä siitä on tullut aika paljon, että siinä on niin kuin erilaisia vaiheita ollut, että mähän olen itsekin tota niin, esiintynyt kyllä valtamedioissa aikanaan, mutta niillä on semmoisia, kun se Suomen valtamediahan on tämmöinen niin kuin totalitaarinen ulkoa ohjattu järjestelmä, jossa niin kuin toimitusten ulkopuolelta päätetään, että mistä kirjoitetaan ja kenestä kirjoitetaan ja mitä kirjoitetaan, niin siellähän on linjattu nyt muun muassa sillä tavalla, että niin kuin minusta ei saa, mua ei saa niin kuin siteerata esimerkiksi, että mun niin kuin Venäjän näkemyksiä tai näkemyksiä mistään asioista ei saa siteerata, että siellä kirjoitetaan sitten tämmöisiä niin kuin ihan täysiä valheita, joissa sitten mulle ei anneta mitään niin kuin mahdollisuutta puolustautua tai kommentoida, tai sitten ei kirjoita mitään. Mutta sitten niillä on tämmöisiä niin kuin häirintäoperaatioita, isoja häirintäoperaatioita, joissa sitten, tietysti mä voin niin kuin, vaikea sanoa, että mistä ne tulee, mutta siis just tämmöisiä tota, esimerkiksi uhkailukampanjoita, häirintäsoittelukampanjoita, sitten tulee ihan niin kuin mitä mielikuvituksellisempia asioita niin kuin ne keksii. Mutta kyllä se niin kuin osoite on aina sama, mistä ne tulee ilman muuta. Että. Ja kyllähän ne on sitten vuosien varrella ja vuosikymmenien varrella kyllä varmaan sitten kokeilleet kaikki mahdolliset tota, niin kuin konstit. Ja niillä on kova tarve tietysti niin kuin leimata mut jollain tavalla, ja ne huomasi jossain vaiheessa, ne huomasi sen, että ne että se, että ne haukkuu mua koko ajan, niin se niin kuin ne johda mihinkään. Ja tota, mutta kyllä ne käy edelleen tämmöistä hyvin häikäilemätöntä niin kuin vainoamista, jossa sitten tota niin kuin no ehkä mä nyt kerron sitten tarkemmin yksityiskohtaisemmin, mitä kaikkea pahaa ne tekee sitten jossain muussa yhteydessä, mutta tuota niin, sanotaan nyt näin, että tämä niin kuin valtamedian toiminta ei suinkaan rajoitu tähän tota kirjoittamiseen ja julkaisemiseen, vaan siellä taustalla ne voi tehdä kyllä todella niin kuin pahoja asioita ja tekeekin tietenkin. Ja, tota, ja se onkin mielenkiintoinen kysymys juuri tämä, että mitä valtamedia toimii kulissien takana, eli mitä kaikkea muuta ne tekee, kun tuota sitten kirjoittaa tätä roskaansa ja paskaansa. Että ne todella niin kuin vainoaa ja tuhaa ihmisiä. Ja tota, että hyvä esimerkki tai huono esimerkki on Ilja Janitskin, joka siis tapettiin. Ja tässä on muitakin esimerkkejä ihmisistä, jotka on sitten kuolleet niin kuin tämmöisen prosessin aikana. Että tämä on niin kuin sinänsä niin kuin vakava kysymys. Ja mä tuossa herättelinkin semmoista, tai on aina silloin tällöin herätellyt tämmöistä niin kuin keskustelua siitä, että miten valtamedia niin kuin vainoaa ja tuota vainoa ja maalittaa. Eli nämä niin kuin saattaa olla hyvinkin niin kuin huolellisesti suunniteltuja operaatioita, joissa niin kuin valmistellaan ja kerätään tietoa ihmisistä niin kuin hyvin laajasti. Ja tuota, meillähän on tämmöinen Suomessa muun muassa, tota, niin kuin joku tavallinen kansalainen hän ei saa kerätä henkilörekistereitä ihmisten poliittisista mielipiteistä tai muista, mutta valtamediahan saa kerätä. Nehän kerää siis valtavia niin kuin tietopankkeja ihmisistä, niin kaikista, mikä niiden elämään liittyy, ja tuota, kaikista rekistereistä kerätään kaikki tiedot. Ja tämähän on niin kuin valuuttaa siis tässä kansainvälisessä maalittamistoiminnassa. Et jos ajattelee, että miten niin kuin NATO esimerkiksi maalittaa suomalaisia, niin siellähän on tota, tai miten se maalittaa niin kuin valtamedian kautta, niin siellä on kyllä hyvin tarkkaan niin kuin tutkitaan ihmisiä ja niiden niin kuin kerätään kaikki mahdolliset tiedot ja sitten kaikki mahdolliset tiedot yksityiselämästä ja muuta. Mutta tota, tästä voisi puhua enemmänkin kyllä, että, mutta pysytään nyt asiassa. Ilja tuossa mainittiin, Janetkin, niin tota, syyskaudella, jotka on kiinnostuneita Iljan tapauksesta ylipäätänsä, niin tarkoitus olisi syyskaudella Keskimäen Tiinan kanssa käydä läpi jokuilta myöhäisillä pohdinnoissa tämä tota Iljan tarina ja tota, mitä kaikkea siihen oikeasti liittykään. Niin tota, mutta se on jossain välissä syksyllä varmasti tämä tota toteutetaan. Viktor, oikein hyvää iltaa ja mitäs Thaimaassa? Kiitos, täällä Bangkokin lähettiläs, suurlähettiläs. En ole suuri tai pieni, jota sille väliltä
ihmisen ehkä enemmän. Mutta hei, mulla olisi ihan suoraan mennä asiaan nyt, niin ei paskaa, mä en tykkää siitä. Mulla olisi Johanille Backmanille 7 kysymystä, kovaa kysymystä. Nämä on varmaan tullut läpi tässä aikaisemmin jossain muodossa rivien välissä tai muuten. Mulla on Johanille oikeasti, Johan, tässä on Victor Motassa, me ollaan kavereet somessa, Twitterissä ainakin, olet mut hyväksynyt ja seuraat mua, mä seuraan sua. Ja mä en ole ikinä sua tuominnut toisin kuin muut populistit, jotka on lännen puolella sun muuta. Ja mä oon aina avoin ja objektiivinen kaikille totuudille. Ja mä oon sinällään oon niin kuin enemmän pro Zelenski kuin pro Venäjä, koska mä aina ajattelen kansa ensin ja sitten tulee poliittiset vaikuttajat ja Napoleon kompleksit, whatever. Mutta mulla on sulla 7 kysymystä ja sitten 2 niin kuin jokeria. Katsotaan, miten nämä menevät. Eka, ootko valmis tähän? Mä haluaisin kysyä sinulta 7 asiaa. Vastaat rehellisesti, jos meillä on aikaa siihen, ihan miten niin kuin koet oikeasti moraali itsetuntoisesti kautta. Mutta mä haluaisin ihan Johan eka varmistaa, että ootko siellä kuulolla. Joo, joo, kyllä mä oon täällä, mutta voisiko ne kysymykset ottaa kerran? Eli mikä on suhteessa näkemys Zelenskistä? Se on mulle tärkein pointti. Mitä sä suhtaudut Zelenskiin? No mun mielestä tämä tämmöinen ammattitaitoinen näyttelijä ja se on länsimaiden marionetti ja marionetti. Ja tietysti niin kuin epäonnistunut poliitikko monessa mielessä. Joo, Viktor, laitoin sun mikrofonin siksi aikaa kiinni, kun tuli paha taustamöly, mutta avaan vaan ja kysy seuraava kysymys. Sori, mä näpyttelin tässä samalla, mä voin heittää mun näppäimme kyllä helvettiin, mun ei tarvitse mitään laitella, kirjoitan tämän yleensä juttuja. All right, okei, okay, mennään ihan vaan nyt täältä pohjalta, että sä tallennat nää ja mä en tallennut mitään omia, niin sopiiko näin? Anteeksi, mitä sanoit, että... Et jos tuli taustamelua, se johtui mun näppäimistä tästä, koska mä tallensin näitä juttuja, niin kuin okay, tämmöisiä avuja. Joo, ja, joo, no niin, jatka vaan. Ja en todellakaan jatka enää sitä. Nyt sä tallennat kaiken, ja mä vaan puhun, okei, okay, Jani, niin kuin hänen kanssa, okei. Okay. Eli voidaanko jatkaa? Joo, kysymyksiä vaan tulemaan. Right, okei, okay, Johan, eli siis toi ensimmäinen kysymys Zelenskistä, länsimainen marionetti, on epäonnistunut poliitikko, onko sulla jotain muuta lisättävää tuohon? Mä sanoin, että siis kaikkien marionetti. Sehän on kaikkien marionetti. Se voi olla kenen tahansa marionetti. Okei, okay, Liis, jatko vaan niin kauan kuin haluat. Ja kun et halua jatkaa, niin keskeytä. Joo, ei mulla siihen oikeastaan muuta. Että mä ajattelin vaan tiiviisti vastata näihin, okay, näihin, nyt sitten näihin sun kysymyksiin. Tehdään tämä tiiviisti. Mennään, eli Putin haluaa palata imperiaalisesti Venäjän rajan. Tuotko tätä? Eli Venäjä on kaikki niin kuin ne 1918 rajat takaisin. Tuotko tätä? No mun mielestä niin, ei mulla ole sellaista tietoa, että kun sulla tuossa kysymyksessä oli niin kuin toteamus ensin, niin ei mulla ole sellaista tietoa, että Putin haluaisi palauttaa Venäjän imperiumin rajat. Ei mulla ole sellaista tietoa. Ei mitään konkreettista agendaa tai muuta niin kuin paperia, dokumenttia, että tämä on tarkoitus ja pyrkimys, mihin Ukrainan kautta pyritään, että Ukraina takaisin sitten muut imperialistiset Venäjän valtion tai rajat takaisin. Ja tuommoista tietoa. Siis mulla ei ole tietoa siitä, että haluttaisiin palauttaa niin kuin, Venäjän keisarikunnan rajat. Siis tietysti niin kuin mitä rajoja tarkoitetaan, että sekin nyt kun nekin on vaihdellut. Mutta sitten mitä Ukrainaan tulee, niin siellähän meneillään on tämä Donbassin turvaamisoperaatio, eli silloin, että tätä itäisiä ja eteläisiä alueita otetaan niin kuin hallintaan, että se on sitten niin kuin eri asia, että se on tämä paikallinen operaatio. Mitä sitten tulee muihin asioihin, kyllä Venäjällä on tietysti intressejä sitten, oikeastaan Venäjällä on totta kai intressejä niin kuin jokaisen maan suhteen, mihin Venäjällä nyt on niin kuin suhteita tai suhteet. Eli Venäjällä on omat intressinsä Suomen suhteen. Suomen suhteen intressihän on tietysti se, että Suomi ei nyt liittyisi NATOon. Ja toinen on se, että Suomeen nyt ei ainakaan sitten tulisi mitään tukikohtia, vaikka Suomi sitten liittyisikin
että nämä on niin kuin Suomen osalta nämä intressit. Ja sitten eri maiden osalta on sitten erilaisia. Jos ajatellaan Venäjän naapurimaita, niin Ukraina nyt on käsiteltykin tässä. Mutta sitten vaikka Gruusia, eli Georgia, niin siellä tietysti nämä Abhaasian ja Etelä-Ossetian alueet, jotka on sitten itsenäistyneitä ja niin sanottuja jäätyneitä konflikteja. Et tietysti tämä jäätyneiden konfliktien politiikka ja tilanne, niin sekin pitää sit arvioida, mutta en mä nyt näe sellaista, että Venäjä olisi niin kuin rakentamassa siis tätä Venäjän imperiumin rajoja nyt uudestaan. Että se on tätä, Suomen valtamediassa kyllä on tämmöistä kirjoiteltu tietenkin, mutta se on nyt tätä Suomen valtamedian niin kuin propagandaa taas kerran. No joo. Kysytkö, Viktor, vielä yhden tai kaksi kysymystä? Voit sitten jatkaa myöhemmin lisää, mutta otetaan sen jälkeen muita kysyjiä tuohon väliin. Mutta ole hyvä, kysy yksi, kaksi kysymystä vielä. Hetkinen, onko nyt on äänessä? Joo, kyllä. All right, sorry, hei, anteeksi, tämä on tosi tärkeä. Mulla oli 7 asiakohtaa, mitä mä haluan nimenomaan johdata. Anna tulla, vaan mennään eteenpäin nopeasti, niin kato, tuolla on vähän kasvaa, okay. Niin ole hyvä, esitä kysymys. Johan, 3. kohta, Venäjä varastaa Ukrainan viljaa, hyvästä tämän. Mutta sulla on tämmöisiä, että sulla on niin kuin toteamuksia sitten. No oletuksia, ne ostuksia ja toteamuksia. Ne on oletuksia aina, mitään totuutta ei ole objektiivisesti, vaan vastaa vaan objektiivisesti, että mitä sä koet, jos Venäjä varastaa Ukrainan viljaa, niin hyväksyisitkö tämän? Älä pidä sitä minään toteena, vaan oletuksena, spekulaationa. Mun mielestä toi ei pidä paikkaansa. Siis tuossa oli muuten siinä Leena Hietasen ohjelma, tai pitkässä haastattelussa oli juuri tästä keskustelua, kun siis Venäjähän ostaa viljaa Ukrainasta tai Ukrainan alueelta, eli nimenomaan näiltä alueilta, jotka on sitten ei ole enää niin kuin tämän Kiovan hallituksen valvonnassa, niin sieltähän ostetaan viljaa ja sitä maksetaan ihan hyvin. Eli sillähän tavalla sehän niin kuin lisää tämän alueen niin kuin vakavaraisuutta, että Venäjä ostaa sieltä viljaa. Tehdään sitä nyt ilman, niin kuin, ei sitä varasteta, vaan se sitä ostetaan sieltä. Et jotenkin sulla on tommosia, että sulla on niin joku toteamus, joka on niin valtamediasta poimittu, ja sitten sä kysyt, että hyväksyykö. Spekulaatio, se on oletus ja spekulaatio niin kauan, kunnes se todistaa oikeaksi tai vääräksi. Tämä on moraalinen universaali juttu. Viktor, tehdään silleen tähän väliin, että kysyt vielä yhden kysymyksen tähän väliin. Saat kohta kysyä ne loput, mutta otetaan tähän väliin muita. Mutta kysy yksi kysymys tähän väliin, ja jatketaan sitten sunkaan myöhemmin. Viimeinen kysymys. Tapaatko Janos Putkosen kanssa säännöllisesti? En kommentoi tuohon, ketä mä tapaan ja missä, mutta kyllä ollaan totta kai tavattu ja mielellään tapaan Januksen aina, kun siihen on tilaisuus totta kai. Kiitos tästä. Mä pidän paussin nyt. Kiitos. Moi moi. No niin, sitten otetaan seuraavana hetkinen. Voimme ottaa tuolta, Uffe oli siellä monta kertaa pomppi edestä, koska otetaan Uffe seuraavana. Oikein hyvää iltaa, Uffe. Onko Uffe linjoilla? No jos Uffe ei ole linjoilla, niin sitten otetaan Niko Karhu. Erittäin hyvää iltaa, Niko. Hyvää iltaa. Tuossa vähän jo sivuttiinkin aihetta, mistä ajattelin Johanilta kysyä. Eli just tämä median vaikuttaminen ja tämä mediavaino sun muu. Eli mulla on niin kuin tässä tämmöinen ajatus tässä taustalla, että kun esimerkiksi täällä Twitterissäkin on aivan täynnä niin kuin tämmöisiä trollaustilejä kautta vaikuttamistilejä kautta tilejä, mitkä käytännössä vaan aukoo päätä ihmisille, ketkä on eri mieltä. Johan on varmaan huomannut sen. Eli tästä päästään siihen kysymykseen. Eli Suomen hybridikeskus, mikä tuli silloin joskus 2014, se Naton hybridivaikuttamiskeskus, siellä oli siihen aikaan ymmärtääkseni 7 ihmistä töissä. Niin onko minkäänlaista käsitystä Johanilla tai kellään muulla, että paljonkohan sillä nykyään on porukka, että ainakin Twitterissä on aivan selvästi niin kuin satoja tilejä, tämmöisiä
täysiä trollaustilejä ja päänaukumistilejä ja 0-20 seuraajan tilejä, jotka tulee aina vähänkään isompiin twiitteihin, vähänkään vaikuttavimmille ihmisille, jotka twiittaa jotakin tai kertoo asioista, mitkä ei ole aivan valtamedian kanssa mätsääviä, niin onko Johanilla hajua tästä hybridikeskusasiasta sen enempää, kun itse ainakin koen, että näitä on jopa Twitterissä satoja, ellei tuhansia tilejä. Ja juurikin tämän takia mietin tätä, että kun Suomessa kaikki nettikeskustelupalstat sun muut tämmöiset, niin niissähän on aivan täysi sensuuri päällä ja juurikin samaa asiaa sielläkin tapahtuu, mutta useimmista alustoista pystytään poistamaan kaikki ei-valtamedia-uutiset todella nopeasti, joka olikin sitten yksi syy, että mistä minä löysin Twitteriin ja sen kautta sitten Telegrammiin. Niin lähinnä tämä hybridikeskusasia, niin onko Johanilla siitä minkälaista käryä, että minkälaista ja kuinka laajaa toimintaa se on Suomessa? Joo, toi on hyvä kysymys. Kiitos siitä, että sitähän ei tiedetä, että se on salaista. Mutta tämä laki tästä hybridiosaamiskeskuksesta, niin sehän sanoo, että niillä on oikeus tehdä rikoksia. Ja kenelläkään viranomaisella ei ole oikeutta tehdä siellä mitään kotietsintää, tai siis etsintää, eli mennä sinne hybridikeskuksen tiloihin tai hakea sieltä mitään materiaalia, plus että niiden ei myöskään tarvitse noudattaa mitään oikeuden päätöksiä, eli nehän voi tehdä ihan mitä tahansa. Ja ketä siellä työskentelee, kukaan ei tiedä. Kuinka paljon siellä on ihmisiä, kukaan ei tiedä. Aina välillä siellä on joku sitten esiintyy medioissa, mutta sen kyllä selvästi sen tarkoituksena on niin kuin manipuloida suomalaista yhteiskuntaa hyvin laajasti. Ja mediaa manipuloida, politiikkaa manipuloida, oikeuslaitosta manipuloida ja sitten nimenomaan viedä sitä tähän Venäjän vastaiseen suuntaan. Et se on tämmöinen niin kuin uuden tyyppinen tavallaan niin kuin CIA, siis tämmöinen niin kuin tiedustelupalvelu, että ne kerää tietoja ihmisistä ja sitten niistä ei voi kukaan saa kerätä mitään tietoja. Eli mä oon itse kirjoittanut sen blogin, kun hybridikeskuksella on lupa tappaa. Te voitte googlata sen ja lukea sen blogin. Et siinä käytiin läpi tätä lainsäädäntöä enemmänkin, mikä koskee tätä hybridikeskusta. Et niillä on oikeus tehdä ihan mitä tahansa ja kenelläkään ei ole oikeus tutkia niitä eikä tietää niistä mitään. Et se on niinku hyvin tämmöinen pelottava se järjestö. Ja sitten siellä on tietysti niinku pahimmanlaatuisia NATO-trolleja siellä palveluksessa. Ja nehän voi tehdä mitä tahansa. Tuossa sä just epäilit, että onko ne näiden niin kuin Twitter-trollien takana. Jokuhan niiden takana on. Ja Twitterissähän tulee hirveä määrä tämmöisiä niin kuin nollaseuraajien tilejä, joista sitten tulee tämmöisiä törkyviestejä. Mistä ne tulee, eihän kukaan voi sitä selvittää, että me ei tiedetä sitä. Varmasti ei voida sanoa mitään. Voidaanko se yhdistää tämän hybridikeskukseen? Kukaan ei, siitä ei voi olla varma, että. Mutta kyllä se on mun mielestä yksi ikävä piirre tässä nykyajassa, että tämmöisiä laitoksia on. Ja sittenhän tavallaan niin kun, jotain niin kun, tämmöisen laitoksen niin kun olemassaolo niin kun häiritsee meidän demokratiaa ja meidän sananvapautta. Että just sieltä herää tämmöisiä epäilyksiä, että onkohan se nyt sit sieltä hybridikeskuksesta ja sitten kun ei kiistä mitään. Ne ei koskaan tule kiistämään mitään, eikä yritä mitenkään avautua, eikä esimerkiksi kutsu vierailulla sinne. Ja missä ne tilat yleensä niin kuin edes on. Tämähän on se ongelma. Saanko mä kommentoida tähän väliin? Niin, otetaan Uffe sut ihan kohta ääneen. Oliko Johanilla vielä, jäikö kesken? Joo, ei. Mä sanon kyllä kaiken, mitä mä halusin, että kiitos. Mä voisin tähän väliin kysästä vielä, kun puhuttiin noista trolleista. Siis sehän nyt on mullekin ihan selvää, että mun mielestä Twitterissä sehän on hyvin masinoitua, mikä se taho sitten on mikä tätä pyörittää, tätä trolliarmeijaa, sitä en tiedä, mutta täysin masinoitua. Mutta sitten puhutaan Venäjän trolleista.
mä en niin kuin tällaisista trolleista, jotka niin kuin vaikuttaisi ulkovalloista niin kuin Venäjältä käsin, esimerkiksi Suomessa sosiaalisessa mediassa yrittäisi vaikuttaa mielipiteensä tai muuhun. Mä en ole törmännyt tällaiseen koskaan. Onko Venäjällä jotain tämmöisiä organisaatioita olemassa? Onko sulla tietoa? Ei olemassa, että tämä on ihan feikki. Tämä itse asiassa lähti tästä, tämäkin on niin kuin RKP:stä lähtöisin. Et meillähän oli siis aika moni asia, niin kuin on RKP:stä peräisin, kaikki tämä, se on niin kuin, tavallaan niin kuin pahuuden ydin Suomessa, jos puhutaan tästä Venäjän vastaisuudesta ja myös niin kuin Suomen vastaisuudesta. Että jos ajattelee näitä NATO-haukkoja, niin NATO-haukkojen intressissähän on nimenomaan se, että suomalaiset ei pääse ääneen, että suomalaisten mielipide ei tule esiin. Ja sehän on myös tietysti tämän RKPn. Meillähän oli aikanaan tämmöinen RKP-läinen puolustusministeri kuin Karl Haglund, jos muistatte. Niin tämähän alkoi puhumaan tästä, että nämä on niin kuin Venäjän trolleja, ja se alkoi niin kuin leimaamaan niin kuin suomalaisten, kansalaisten mielipiteet niin kuin Venäjän, että suomalaisten mielipiteet on niin kuin mukamas venäläisten jotenkin niin kuin masinoimaa propagandaa. Että siis tämä RKP-läinen näkemys, joka on sitten hallitseva just tämä Henriksson. Henrikssonhan on siis meidän oikeusministeri nykyään, joka on saanut erittäin paljon pahaa aikaiseksi. Muun muassa tämä meidän demokratian alasajo, että meillähän viime vuonna peruttiin vaalit, joka on niin kuin aivan niin kuin ennen kuulumatonta, niin kuin jos ajatellaan niin kuin demokratiaa, jossa vaalit pitäisi aina järjestää ajallaan. Niin ja tämähän kertoo just siitä, että niin kuin suomalaisten mielipide on niin kuin se suurin uhka tälle establishmentille, ja sitä sitten leimataan niin kuin eri tavoilla. Mä oon kyllä miettinyt paljonkin tätä, että onko Venäjällä joku sitten operaatio vaikuttaa Suomen mielipiteeseen yhteiskunnassa, niin ei tietenkään ole. Ja tästähän on jopa tutkimuskirjallisuutta olemassa. Ja sitten mitä tulee niin kun Venäjän toimintaan niin kun tässä, niin Venäjä hyvin niin kun avoimesti tuo sitten esiin omia näkemyksiään Suomelle ja suomalaisille. Viimeksi oli tämä niin kun Suomen suurlähettilään haastattelu. Ja sitten on tietysti yksi tärkeä foorumi on ollut esimerkiksi Putinin ja Niinistön lehdistötilaisuudet. Eli kun Putin on tullut Suomeen vierailulle, niin sitten on pidetty iso lehdistötilaisuus, jossa sitten Putin on kertonut hyvin avoimesti ja suoraan niin kuin näkemyksiä Suomesta ja Venäjän ja Suomen suhteesta ja muuta. Tämä on niin kuin se ydin tässä Venäjän niin kuin, jos voidaan puheesta vaikuttamisesta. Eli vaan Saksmanit. Juhan, hiljentää sinut täysin. Uffe, nyt annetaan Johanin puhua loppuun ja sen jälkeen, Uffe, sä pääset seuraavana vuoroon. Joo, ei mulla oikeastaan mitään lisättävää tuohon, että mä ihan, mitä Uffella on sanottavaa, niin mä en mielellään vastaan lisää siihen. Uffe, ole hyvä. Uffe, ole hyvä vaan, nyt on sun vuorosi sitten. No jos ei Uffe nyt sitten omalla vuorolla halua puhua, niin mennään seuraavaan puhujaan. Okei, okay, sorry, kuuluuko nyt? Joo, kyllä kuuluu. Niin äsken uusi kännykkö, niin en tiedä mistä pitää painaa, mutta okei, okay. Että lähdetään siitä, että okei, okay, Juha, niin mä oon seurannut siitä, kun se haasto jonkun vitun Jessica Aron. Ja pitänyt sitä, että tämä tuomio meni ihan väärin perseestä. Ja sen jälkeen olen seurannut ja pitänyt mitä on, ja okei, nyt kun ollaan tässä tilanteessa, missä ollaan, niin ei välttämättä olla kaikesta asioista samaa mieltä, mutta kyllä mä niin kuin arvostan Juhania siitä, että se uskaltaa
niin kuin haastaa tätä suurta, mitä sulle syötetään jostain Iltalehdeltä. Että, että kun mä oon, okei, mä oon lähemmäksi 60 ja mä oon kuunnellut näitä kaikkia koko elämäni ja, ja mä en todellakaan usko mihinkään, mitä media syöttää mulle, vaan mä haluan itse niin kuin silleen tarkastaa kaikki ja ja sanotaan näin, että en mä välttämättä ole, että en mä kaikkia usko silleen, että mitä Juuhan mulle syöttää tai, tai Janus mulle syöttää, mutta mä kuuntelen niitä ja mä teen sen perusteella omat niin kun, mielipiteeni. Mä kuuntelen sitten kaikkia Ilta-Sanomien tai HS:n kaikkia. Mä kuuntelen näitä kaikkia. Sitten sen jälkeen mä teen oman niin kun, mielipiteeni. Ja asiana on se, että kaikista näitä tulee niin kun, täyttä paskaa, vai mitä? Juhan, säkin voit mientää se, kyllä sieltäkin tulee, mutta ainakin näistä Ilta-Sanomista tai Iltalehdistä, sieltä tulee syötetään täyttä paskaa, että sitten sun täytyy kuunnella se vaan ja ottaa, että mitäs kuuntelit? Okei, mä oon nähtävästi, kukaan ei kuule mitään. Sitten. Kuka ei kuule mua? Kyllä me kuultiin sua, okay. Mutta pitäisi varmaan eteenpäin kohta mennä. Niin oliko sulla vielä joku kysymys nopeasti, niin voit esittää. Mutta. Joo, ei mulla ole mitään kysymyksiä, kun mulla vaan se, mikä mulla oli se juttu, että se mikä mua niinku silleen ihmetyttää tai se, että just se, että mikä valtamedia syöttää kaikilla, niin se otetaan niinku 100-prosenttisesti totuutena. Sitten on ja sitä me ollaan nähty jo jostain Syyrian sodista tai kaikista, että kyllä, kyllä. Okei, mä ymmärrän sen, että siellä on sota, niin totta kai syötetään propagandaa, mutta sen mikä mua niinku sille ihmetyttää, että jotkut ihmiset ottaa tämän täytenä totuutena. Näinhän se valitettavasti on. Mennään kiitoksia Uffe. Mennään eteenpäin. Meillä on siellä aikamoista jonoa niin puhujissa. Jotenka Jenina on seuraavana. Oikein hyvää iltaa, Jenina. Tervetuloa pohtimaan. Joo, hyvää iltaa mun puolesta. Ja, kiitos Samuelille ja meidän vieraalle. Ja semmoista on tässä pohtinut, että kun niin oikein en just sieltä Venäjän puolelta sitä tietoa tuu, että miten siellä nyt niin kuin tähän edes Suomeen tai koko Eurooppaan suhtaudutaan. Ja sitten just näistä trolleista, että itse asiassa täällä Twitterissä on semmoisen kuin Ason pataljona niin kuin suomalainen tämmöinen Twitter-tili, niin taitaa olla yksi ainoista Twitter-tileistä, minkä on itse estänyt. Ja jossain vaiheessahan Venäjällä oli sotavankeja aika paljonkin. Niin onko sitten niinku minkään näköistä hahmotelmaa tai
minkäänlaista mielikuvaa siitä niin kuin niiden vapauttamisesta tai suunnitelmaa, tai en tiedä siis onko meillä supo tai mikään europoliikaan, niin edes varautunut siihen, että nyt kun sinne on eri Euroopan maista niin kuin näitä epämääräisiä sotilaspataljoonia kehkeytynyt ja jossain vaiheessahan se sota kumminkin loppuu ja laitettavasti siihen, että Itä-Ukraina itsenäistyy, niin että aika todennäköistä on myös riski, että ne radikaalisoituu sitten täällä muualla Euroopassa ja käy vihamielisiksi. Ja sitten eri mieltä olevia kohtaan tai niin kuin tavallisia kansalaisia kohtaan tai tavallisia venäläisiä kohtaan täällä näin. Ja mikäpä sitten otollisempi maa jatkaa tätä eskaloitumista on kuin just nämä niin kuin, Venäjän naapurimaat, Suomi, Viro, Latvia, Liettua, mitä tässä nyt on, että onko tämmöisestä niin kuin mistään tämmöisestä kellään mitään koppia vielä, tai onko niin kuin edes EU-tasolla pohdittu tämmöistä, vai onko tämä nyt vaan pelkästään vielä sitä, että tungetaan Ukrainalle aseita ja halutaan voittaa Venäjä, eikä mietitä seurauksia pidemmälle, että nythän on jonkun verran ollut uutisissa, että niitä Ukrainalle lähetettyjä aseita on mennyt eteenpäin jo muualle Eurooppaa. Niin, niin kyllä nyt viimeistään mun mielestä tässä vaiheessa pitäisi jonkun verran hälytyskellot alkaa jo soida ja ehkä sitä yhteistyötäkin jonkun verran alkaa sen Venäjän kanssa tekemään. Et tämmöisiä pohdintoja mulla tähän. Kiitoksia. Mitä siinä varsinaista kysymystä on ollut, mutta jaha, Johan taisi tipahtaa tässä välissä pois. Katsotaan, jos saadaan Johan linjoille uudestaan. Mutta hetkinen, onko Pirtsulla Johanille kysymystä tai Matiaksella vai oliko jotain muuta kommentoitavaa? Oli kysymys Johanille. Joo, no katsotaan, että saadaan Johan tuosta linjoille takaisin, niin pääsette sitten vuorollanne esittämään kysymystä. Mulla ei ollut Johanille kysymystä. Okei, no sä voit tähän väliin sitten ottaa puheenvuoro Pirtsuolla, hyvä. Joo, ja kiitos Johanille ja Samuelille hienosta lähetyksestä. Mulla oli ihan tähän median vaikuttamiseen tästä omasta lähipiiristä, tuttavapiiristä niin kuin muutama esimerkki siitä, niin kuin, miten ihmiset on oikeasti niin kuin tämän valtamedian vaikutuksen alla ja aivan pihalla asioista. Eli meidän kesänaapuri tuli tässä käymään ja alkoi kauheasti vauhkaamaan sitten tästä sodasta ja miten tämä meidän naapurivaltion presidentti on sitten ihan kauhean ja näin ei saa tehdä. Ja me sitten kysyttiin häneltä, että no mites niin minkä takia ne sotii? Niin se vähän aikaa oli hiljaa ja vastaus oli, että no sen takia, koska se on kusipää ja sen raiskaa lapsia ja vanhuksia. Niin tämä on niinku ihmisillä käsitys oikeasti niinku tästä tilanteesta. Myös te sanottiin, että joo, tiedätkö, että Ukrainassa on ollut 2014 alkaen sisällissota, ja ne on siellä tappanut toisiaan. Niin edelleenkin vaan niin kuin pyörittelee silmiä, että no, mutta kun se on kusipää. No sitten toinen tuttavani puhuu, että joo, että kyllä nyt pitää laittaa pottua maahan ja alkaa varautumaan, että kun se on tuo Venäjä, kun se tekee meille nyt niin kuin nälähädä. Ja ei siis niin kuin mitään käsitystä oikeasti, niin kuin kuka meille tänne sen nälähädän ja kylmän niin kuin tekee. Että eihän niin kuin Venäjä ole missään kohdassa niin kuin, päättänyt, että meille ei lähetetä kaasua tai että ei toimiteta viljaa tai muuta vastaavaa. No sitten vielä kolmas juttu, niin olin VKK:n puoluekokouksessa Mikkelissä. Ja
Facebookiin laitoin sitten, että täällä ollaan ja tänään hieno päivä. Ja tuota, ystäväni sitten soitti sitten illalla mulle, että no joo, että no oliko mukava päivä, että siellä vaan Venäjän liput liehu ja siellä te olitte. No mites Samuel, olit siellä paikalla, niin mites liehuko meillä Venäjän liput? No en nähnyt ainakaan yhtään Venäjän lippua missään. Joo, en nähnyt minäkään yhtään Venäjän lippua todellakaan liehumassa, että tota, niin sanoin hänelle sitten, että niin, että niin miten niin, että Venäjän liput liehu? No silleen tuolla jossain uutisissa kerrottiin, että siellä vaan Venäjän liput liehu. Mä sanoin hänelle, että kuule, nyt sua on kyllä kusetettu aika pahasti. Ainoa lippu, mikä myö lähti liehumassa, oli Suomen lippu. Että siis tämä on, niin kuin, siis tää on niin kuin uskomatonta. Siis tämä median niin kuin paukuttaminen ja se, että miten uskomattoman tyhmiä, niin kuin, anteeksi nyt kun sanon, mutta että, tai siis ei tyhmiä, vaan siis niin kuin miten niin yhteen suuntaan kattovia niin kuin ihmiset on. Ja sitten VKK-puoluekokouksestakin, siitähän ei mitään muuta uutisoitu kuin sitä, kun siellä oli tuota tervehdys sieltä Venäjältä. Samuel, sä sanoit, kuka se nyt oli, joka siellä kävi tervehdyksen meille antamassa. No siis se oli Venäjän suurlähetystön edustaja, en muista hänen nimeensä. Joo, en mäkään sitä nimeä. Hän oli, mutta tota edustaja suurlähetystöstä. Joo, ja sitten tämä mun ystävä vielä niin kuin totesi sitten jossain vaiheessa, että joo, että kyllä ei pitäisi alkaa Venäjän kanssa leikkimään tässä vaiheessa. Niin mä totesin hänelle, että niin kukahan täällä oikeasti sen Venäjän kanssa leikkii. Eiköhän se ole meidän ministerit ja päättäjät niin kuin oikeasti, että tota, niin kuitenkin VKK niin kuin, kuitenkin halutaan niin kuin rauhaa ja hyvät suhteet niin kuin Venäjään, mitä meillä on ollut kuitenkin 80 vuotta. No niin, kiitos, olen puhunut. Tota, nyt mä huudan tähän väliin. Mä oon odottanut puheenvuoroa niin kuin ihan. Tässä on aika monta muutakin. Tässä on jono näitä uusia puhujia, joita on tullut aika paljon. Niin tota, pääset, Janne, ihan kohta. Otetaan Matias ennen sua ja tota, sen jälkeen pääset, Janne, sä ääneen. Johan Janne tippui näköjään kärryiltä, mutta tota, Matias, oikein hyvä ilta. Joo, iltaa. Ilmeisesti kuuluu. Joo, kyllä kuuluu. Joo. No joo, olisi tota noin, niin Johanille tota noin, niin muutama kysymys. Olen itse seurannut tietenkin kaikki striimit, Z-striimit ja lukenut vaihtoehtomediaa, valtamediaa ja niin edespäin, että olen seurannut tilannetta mahdollisimman paljon, että miten tämä erikoisoperaatio ja muut asiat sen ympärillä on kehittynyt. Sitten varsinaiset kysymykset voisin aloittaa vähän helpommalla kysymyksellä, että jos Johanin haluaa olla jollakin tavalla yhteydessä, niin mikä on niin kuin maallikolle paras tapa olla yhteydessä, että olen muutaman Facebook-viestin laittanut Johanille, mutta en tiedä, onko hän nähnyt niitä tai ei ole ainakaan vastannut, että siinä eka kysymys. Joo, se on varmaan mennyt väärälle tilille, että mulla on totta sellainen vanha tili, jota mä käytän. Ja sitten myös uudelle, mulle tulee aika paljon niitä Facebook-viestejä, niin mä en kyllä pysty niitä kaikkia niin kuin hallinnoimaan välttämättä, että sitten niin, mulla on tuonne kotisivu kuin johanbackman.ru, niin jos sinne laittaa tuota kysymyksiä, siellä sanoo, että kysy Johanilta, niin sieltä voi, sinnehän voi laittaa, siellä myös näkyy nuo puhelinnumerot ja aika hyvä varmaan on tuo ihan kuin WhatsAppilla laittaa kysymyksiä, niin sehän tulee heti mun puhelimeen sitten. Tai sitten tuo sähköposti on aika hyvä. Mä sähköpostit mä myös näen kyllä aika hyvin, että tota, varmaan joku näistä. Joo. Sitten
niin kuin kaikki tietysti tietää, niin Johan Backman on sellainen Venäjä-asiantuntija ja niin edespäin, mutta tietääkö Johan Backman paljon sitten Amerikan politiikasta? En mä sitä hirveästi, kyllä mä sitä seuraa tietysti, että se on mulle niin kuin mielenkiintoista seurata sitä, ja mä sitä jonkin verran niin kuin kyllä sitten yritän opiskella, mutta en mä siinä missään tapauksessa mikään ekspertti niin kuin ole, että näin. Joo. No sitten kolmas. Vaikuttaa niin kuin siltä, että Yhdysvallat ja Venäjä on tavallaan tietysti niin kuin suurvallat on tavallaan koko ajan jonkinlaisessa kilpailussa vähintään keskenään. Ja niin kuin sanoin, että tiedät Venäjästä ja itse sanoit, että et tiedä niin paljon Amerikasta, mutta sellainen kysymys, että oletko huomannut, että mitä Joe Bidenille on tapahtunut? Jotain erikoista? Joo, siis kyllä mä sitä Biden ongelmaa niin kuin seuraan, että, että se on ihan täysin tietysti niin kuin muissa maailmoissa se ihminen, ja sitten, että onko se edes enää se ihminen, se sama ihminen, että, että se on kyllä nyt ihan selvää, että se on siinä jotain tosi kummallista ollut tekeillä jo pitkään, että se oli kyllä se Bidenin valintakin oli niin kuin todella omituinen prosessi, että kyllä mä näitä tietysti seuraan. Joo, niin kuin olin itsekin tulossa siihen pisteeseen, että itsekin nyt hiljattain huomasin, että ei todellakaan ole niin aito ja oikea Biden, ja mitä itse hieman vähän olen ehtinyt itse asiaa selvitellä, niin löysin viimeisimmän kuvan niin sanotusti oikeasta Bidenista jostakin 90-luvun alkupuolelta, mutta ei ole niin kuin silleen kovaa tiedettä, että nopeasti vilkaistuna vaan, mutta onko mahdollista, että Biden olisi ollut jo useamman vuosikymmenen niin kuin tavallaan feikki? Joo, siis siltä se vaikuttaa, mutta mä niin kuin jotenkin ajattelen sen asian niin kuin sillä tavalla, että niin kuin yksi asia niin kuin väittää, että on niin kuin oikeasti vaihdettu niin kuin johonkin kaksoisolettoon Bidenin, mutta siis toinen asia on niin kuin tavallaan sama asia, että tämä jotenkin on niin kuin muuttunut ihan täysin niin kuin vieraaksi itsellään tämä nykyinen Biden niin kuin poliitikkona, ja nythän se on sitten taas niin kuin poistettu tästä politiikan kentältä, että jonkun väitetyn koronatartunnan vuoksi, että tämä nyt taisi olla eilinen uutinen. Että kyllä se niin kuin hyvin epäilyttävää nyt joka tapauksessa on. Että, ja sitten se alkoi tästä USA presidentinvaaliongelmasta, että jotenkin tämä viimeiset vaalit ei kyllä tainnut mennä nyt ihan niin kuin kaikkien niin kuin rehellisyyden sääntöjen mukaan. Ja siinäkin mielessä tämä on niin kuin feikki presidentti, tämä Biden. Että kyllä mä siitä on samaa mieltä. Sitten, joo. Oliko Matiaksella vielä joku kysymys, niin mennään eteenpäin, jos sen no, voin vielä yhden kysyä. Ole hyvä. No, jos minä tiedän ja muutama muukin tietää ympäri maailmaa, että Joe Biden ei ole aito, niin miksi Trump ei tietäisi tätä? Sitä olen pohtinut. Niin, sitä pitää kysyä varmaan Trumpilta, mutta kyllä mä siitä on niin kuin varma, että Trump ajattelee, että tämä Biden on kyllä niin kuin monella tavalla feikki. Eli siis niin kuin feikisti valittu, ja kaikki mitä se tekee on niin kuin feikkiä, ja sitä varmasti niin kuin harmittaa se asia niin kuin tosissaan. Mutta niin, no joo, siis mutta on kiinnostava tämä Biden-keskustelu kyllä, että että sitäkin voisi niinku kyllä jatkaa, ja katsotaan mitä nyt tapahtuu, että Biden on eilen niinku poistettu tästä politiikasta tavallaan, että mitä seuraavaksi tapahtuu, niin se jää niinku nähtäväksi. Joo, ei sen enempää kysymyksiä. Kiitos. Kiitoksia Matiakselle. Kello on tässä varttiin vaille 11, niin
jos joku haluaa vielä sieltä kuulijoista päästä puhumaan, niin laittaa nyt välittömästi sen puhujapyynnön. Kohta niitä ei enää oteta vastaan uusia puhujapyyntöjä. Pohjan poika. Kiitoksia. Äsken puhuttiin Bidenista, niin puhutaan nyt vähän sitten Putinistakin, kun on kerran asiantuntija paikalla, niin meillähän meidän tiedotusvälineet pyrkii saamaan Putinista sellaisen kuvan, että Putin olisi tällainen suuren mielisairas suurvenäjän rakentaja, ja annetaan suunnilleen kuva, että Putin haluaa laajentaa Venäjän jopa maailmanlaajuiseksi, mä vähän naurattaa nämä mun omatkin kysymykset. Mutta ja sitten kun ajatellaan sitä, että mitä Suomen päättäjät on nyt viime aikoina tehnyt, ne on suorastaan näyttänyt keskisormea Venäjälle, että me ei sitten tykätä eikä välitetä teistä yhtään, eikä välitetä teidän päätöksistänne yhtään mitään, niin kuitenkaan Putin, jos se olisi ollut tällainen suurvenäjän rakentaja, mielisairas, suuruuden hullu, niin sehän olisi hyökännyt jo tänne. Mutta se on mun mielestä hirveän tällä lailla niin kuin sovittelevasti. On kyllä sanonut selvät rajat, että mikä Venäjälle käy ja mikä ei. Että toimii tällä lailla niin kuin johdonmukaisesti minun mielestäni, jota lähivalloista niin ei toimisivat niin kuin johdonmukaisesti. Niin mitä sinä ajattelet? Mitä tämä kertoo Putinista sinun mielestäsi? No, mä oon ihan samaa mieltä, mitä sä äsken sanoit tähän asiaan, ja sitten valtamediahan Suomessa se on ohjattu ulkomailta, se on ulkomailta ohjattua, ja se lähtökohtaisesti vaan kertoo niitä asioita, jotka on niin kuin Naton intressissä, ja sitten myös niin kuin, esimerkiksi brittitiedusteluhan on hyvin pitkälle niin kuin valvoo Suomen medioiden sisältöä, ja se näkyy nyt siinä, että brittitiedustelu on jatkuvasti tärkein lähde Suomen Venäjä-uutisille, että sekin kertoo jo jotakin. Mutta mä olen ihan samaa mieltä tuosta, että kannattaa tietysti katsoa niin kuin alkuperäislähteitä, että missä on se Putinin puheet niin kuin kokonaisuudessaan niin kuin alkuperäisinä, että siellähän se oikea tieto on sitten. Jees. Nyt ei oteta uusia puhujapyyntöjä enää vastaan, mutta te, jotka olette puhuja paikalla, jos haluatte vielä tänä ääneen, niin nostakaa käsi ylös. Se tapahtuu painamalla sydämen kuvaa ja oikeassa, aivan oikeassa reunassa oleva kädenkuva sen jälkeen. Mä tiedän, että haluatte vielä tänään päästä ääneen. Niko Karhu. Ihan tästä hybridikeskuksesta, niin mä muistan olleeni jopa siellä nettisivulla. Siellä näkyy osa niiden työntekijöiden nimet ja kuvat. Ja oliko se asemat. Ja sitten minun ymmärtääkseni se ainakin Helsingissä on. Että sen verran vaan halusin sanoa, että mä en nyt lähde laukalle tästä sen enempää. Hyvät illanjatkot kaikille. Kiitoksia, Niko. Jari-Pekka, oikein hyvää iltaa. Joo, iltaa. Semmoinen kysymys olisi tuosta kanssa nopeasti vaan, että NATO on tuonut Suomeen tankkeja ja kuljetushelikoptereita, että miten Juha näet tämän kehityksen, että tähdätäänkö tällä johonkin, valmistaudutaanko tällä johonkin vai mistä tässä on kyse? No siitä on niin kuin mahdoton sanoa mitään, että tietysti jos täällä nyt on joku muutama tankki jossain sotaharjoituksessa, niin siitä nyt ei kannata vielä niin kuin enemmälti niin kuin nostaa niin kuin hälyä, mutta kyllähän tietysti Suomesta ollaan tekemässä tällaista niin kuin Venäjän vastaista jonkinlaista tukikohtaa, jos ei nyt muussa mielessä, niin ainakin niin kuin informaatiomielessä. Nyt mä muuten menin tähän hybridiosaamiskeskuksen niin kuin sivustolle, niin ei täällä mistään työpaikoista niin kuin mitään tietoa, että ei täällä ole niin kuin työntekijöistä niin kuin
minkäänlaista tietoa en ainakaan löydä. Tietysti jotain henkilöitä voi olla, että on mainittu, mutta kyllä siellä niin kuin kaikki ne, jotka on siellä töissä, niin mä luulen, että niistä ei niin kuin kerrota. Sitten olisi vuorossa Linda. Seuraava. Hyvää iltaa, Linda. Niin, Juuhan. Tässä lens nilu ja helikopteri, että tuli paskat housuun, niin kuin, että pitääkö suojata päänsä jo. Eli me katsottiin kartasta, että me ollaan Niinisalon varrella, että tästä lentää näitä helikoptereita. Tässä on nyt 3 tämän illan aikana lentänyt yli tästä. Mutta yksi oli, se oli niin nopea vauhti, että oikeasti mä säikän, että minne lähden piiloon. Että ei ole mikään matkustaja helikopteri. Tarviiko johon lähteä Lindan piiloon? Helikoptereita. Joo, en mä tiedä tarkemmin, että missä kohtaa sä oot tai mitä siellä tapahtuu, mutta siis kaikkea omituista Suomessa kyllä tapahtuu, että se nyt ainakin on huomattu, että ja itse asiassa niin voi tapahtua ihan mitä tahansa, että elämme omituisia aikoja. Juurikin näin. Otetaan sitten vielä toi, tosiaan ei enää uusia puhujia oteta paikalle, mutta otetaan sieltä Viktor nyt seuraavana. Saat esittää vielä ne pari jäljelle jäänyttä kysymystä. No niin, kiitos vielä, kun mä odotin pitkältä asiaa. Mulla on aika paljon tässä nyt hautautunut ja kaivautunut asioita. Mulla jäi kysymättä muutama kysymys. Mä kysyn oleelliset, mä nyt yritän fokusoida niihin oleellisiin kysymyksiin. Miten suhun Johan, kutsut, suhtaudutaan Suomen rajalla? Tunnistetaanko sut sieltä automaattisesti niin kuin noilla kameroiden kautta, että sä oot se välitekijä tai niin kuin venäläismielinen suomalainen? Miten sun suhtaudutaan rajalla? Vaalimaalla esimerkiksi. Joo, mä oon varmaan ylittänyt Suomen rajaa varmaan ties kuinka monta kertaa, että nyt tää kuuluu jotain kolinaa hirveästi. Ei kuulu mun puolta ainakaan, mulla on kaikki. Joo, mä oon ylittänyt tuon Suomen ja Venäjän rajan kyllä varmasti niin kuin satoja kertoja, en tiedä onko tuhansia, mutta jo, siis todella monta kertaa, niin en mä koskaan huomannut mitään ihmeellistä, että Se on erittäin hyvä raja ollut aina, Suomen ja Venäjän raja, ja sen ylittäminen on niin kuin vaivatonta, ja tietysti se on niin kuin hyvin järjestetty aina se Suomen ja Venäjän rajan ylitys, että se on niin kuin tavallaan niin kuin tärkeä asia siis Suomellekin, että se toimii hyvin se raja, ja nythän se on taas niin kuin ajankohtainen kysymys liittyen siihen, että turistit on palaamassa Suomeen ja ne nyt sitten tulee rajan yli. Mutta en mä koskaan huomannut mitään ihmeellistä siinä rajan ylitystilanteessa. Joo, vahingossa Viktorin poistin huoneesta, mutta en tiedä. Ihan tiedoksi Samuel, sanoin vaan niinku ihan lyhyesti tuosta, että nyt mä oon niinku eilen hakenut Venäjältä, tai siis Rus Travel Helsingistä viisumi Venäjältä. Se on yksinkertainen, tosi helppo, vaan menet sinne yksi kuva ja ne vaatii vaan niin kuin passi, joka on voimassa. Ja voit hakea niin kuin multiple tai niin kuin, ihan niin kuin yhden kerran. Tosi helppo, ihan kaikille tiedoksi vaan. Sitten voitaisiin ottaa Pohjan poika seuraavana. Katsotaan, jos saadaan toi Viktor vielä takaisin. Hän pääsee vielä ääneen. Pohjan poika, ole hyvä. Kiitoksia. Juhanilta kysyisin tällaisen asian vielä, että
Mitä se kertoo Suomen päättäjien ja armeijan tavallaan Venäjän sotakaluston tuntemuksesta ja Suomen kansankin sotakaluston tuntemuksesta, kun meille annetaan tavallaan ymmärtää ainakin jollakin tasolla, että Venäjän kalusto on nyt tällä hetkellä Ukraina vastaan taistelemassa, että nyt olisi tavallaan niin kuin hyvä hetki. Tämä nyt on vähän provosoima kysymys, mutta tämä on niin kuin hyvä hetki niin kuin Suomen hyökätä nyt Venäjälle, kun niiden kalusto on kokonaan tuolla Ukrainassa. Minä en siis ole sitä mieltä ollenkaan. Minä olen aivan toista mieltä, siellä on vanha kalusto siellä ja uusi kalusto ottaa, että tarvitaanko sitä vielä. Mutta tässä oli minun kysymykset tältä illalta. Mä kiitän Juhani, että olet tullut vieraaksi. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon kysymyksistä ja kiitos paljon vielä kerran kutsusta vieraaksi. Ja vastauksena tuohon kommenttiin oli se, että tästä Ukraina-operaatiosta oikeastaan kaikki, mitä sanotaan Suomen valtamedioissa, on niin kuin valhetta tai väärää tietoa. Siis disinformaatiota, että sitä on niin kuin melkein päivittäin, kun mä seuraan noita, mitä Suomen mediassa kirjoitetaan ja mitä nämä niin sanotut UPin asiantuntijat tai sitten nämä Pekka-toverit ja muut sanoo, niin nämä on niin kuin disinformaatiota, että se ei pidä paikkaansa. Että siinä ihan tarkoitushakuisesti ja tahallaan niin kuin vääristellään tätä Venäjän intressejä ja Venäjän toimintaa, Venäjän saavutuksia tai tilannetta yleensä, niin se on niin kuin disinformaatiota ja sitä levitetään kyllä just niin kuin sillä tarkoituksella, että halutaan ajaa niin kuin tiettyjä asioita ihmisten tajuntaan, että yksi niistä on varmasti ajatus siitä, että Venäjällä niin kuin menee huonosti ja Venäjä häviää ja Venäjä ei saavuta tavoitteitaan ja Venäjän heikkoja ja Venäjä on sitonut hirveästi joukkoja johonkin ja näitä niin kuin toistetaan näitä tiettyjä teemoja tämä on niin kuin kokonaisuutena disinformaatiota, väärää tietoa. Okei, tietysti on niin kuin tämmöinen kriisitilanne, sotilaallinen konflikti ja siihen liittyy tämä disinformaatio, jota sitten halutaan, mutta tässähän tarkoituksena on nimenomaan niin kuin suomalaisten aivot sekoittaa tällä disinformaatiolla ja väärällä tiedolla, että niille tulisi niin kuin väärä käsitys. Mutta erityisen järkyttynyt mä oon niin kuin siitä, että väitetään, että Venäjä niin kuin jollain tavalla uhkaisi Suomea. Et se on mun mielestä niin kuin tosi järkyttävä lukea näistä, että Venäjä aiheuttaisi niin kuin Suomelle jotakin uhkaa ja sen takia pitäisi liittyä NATOon. Sellaistakin tuolla kirjoitellaan aika paljon, että eihän niin kuin me aloitettiin itse asiassa tämä illan keskustelu siitä, että niin kuin Suomen ja Venäjän välillä ei ole niin kuin minkäänlaista konfliktia ja Venäjähän suhtautuu edelleen Suomeen niin kuin hyvin positiivisesti ja on sitten jopa sanonut, että edes tämä NATO-jäsenyys ei sinänsä niin kuin heikennä Suomen, tai niin kuin ei uhkaa Venäjää millään tavalla, eikä heikennä Suomen Venäjän suhteita, että vasta sitten se, että jos Suomi alkaa tuomaan jotain tukikohtia tai aseistusta, joka uhkaa Venäjää, niin se on vasta sitten ongelma. Mutta me kaiken kaikkiaan eletään niin kuin hirveän ikäviä aikoja, eli nimenomaan tämä valtamedian disinformaatio, niin kuin se on todella ikävä asia mun mielestä. Ja totta kai sitä on aina ollut, tämä Venäjän disinformaatio Suomen valtamediossa on aina ollut niin kuin samanlaista tai saman tyylistä. Nyt se on tietysti mennyt niin kuin vaan pahempaan suuntaan. Ja sitten tietysti tässä nykytilanteessa niin kuin nämä meidän tavallaan vaihtoehtomediastriimit ja lähteet ja keskustelut on sitten hirveän tärkeitä, että juuri tämä vaikkapa just tämä Kosti Heiskanen, joka on nyt sitten ainoa suomalainen toimittaja Pietarissa, joka muuten just tällä hetkellä seikkailee tuolla Karjalan kannaksella, että siitäkin on mielenkiintoisia juttuja tuolla Twitterin puolella. Ja tässä on moneen kertaan sanottukin tänään, että kuinka tärkeitä nämä tämmöiset niin kuin vaihtoehtomedia ihmiset nyt sitten on. Mutta hei, mä tässä yhteydessä kiitän nyt sitten järjestäjiä ja Samuelia erityisesti ja kaikkia mukanaolijoita ja kommentaattoreita. Tämä oli tosi mukava lähetys jälleen kerran ja toivottavasti voidaan jatkaa sitten mahdollisimman pian ja myös sitten Leena Hietasta tietenkin tänne ja vaikka Kostiakin tänne sitten
jossain vaiheessa vieraaksi. Se on tietysti Samuelin asia sitten päättää siitä. Mutta kiitos kaikille joka tapauksessa ja oikein mukavaa viikonloppua ja palataan asioihin sitten mahdollisimman pian. Ja jos jotain vielä on erityistä kysyttävää, mä vielä tässä ehdin varmaan sitten vastaamaan. Kiitoksia erittäin paljon Johan Beckman, että sä tulit tosiaan vieraaksi tänään. Oli todella mielenkiintoista taas kuunnella sua ja hyviä kysymyksiä oli kuulijoilla. Tämä huone ruvetaan laittamaan säppiin nyt, mutta jatkohuone meillä on 23.30 noin suunnilleen ja se nyt kestää sitten mitä kestää. Vapaamuotoista keskustelua siis tuolla jatkohuoneessa, mistä nyt ikinä kukakin haluaa keskustella. Mutta tosiaan 23.30 ja paikalla löydätte mun Twitter-profiilista, tai jos YouTuben puolella haluatte kuunnella jatkoja, niin teidän täytyy liittyä kanavan jäseneksi. Jos haluatte huomenna tai ylihuomenna tallennetta kuunnella jatkoista, niin silloin se onnistuu ainoastaan YouTuben puolella ja YouTube-kanavan jäsenille. €99 maksaa kuukaudessa ja niitä etuuksia, mitä sillä saa, niin löydätte sieltä kanavan etusivulta liitypainikkeesta. Jees. Tosiaan suuri kiitos Johan Beckmanille, että olit taas vieraana. Katsotaan taas, tuut jossain välissä uudestaan sitten vielä kolmannenkin kerran vieraaksi. Jos vaan maailman tilanne esimerkiksi muuttuu, niin mielellään kuuntelemme sun Venäjä-tietämistä. Joo, kiitos paljon. Kiitoksia kaikille kuulijoille, kaikille puhujille oikein paljon kiitoksia. Ja totta kai suuri kiitos Pohjanpojalle, että olit siinä rinnalla CEO-hostina. Ensi viikolla ei ole myöhäisillä pohdintoja, koska vietän kesäloman, mutta 1.8. Jouko Piho on vieraana. Silloin alkaa syyskausi. Oikein hyvää yötä kaikille, jotka ei jatkoille tule, ja te, jotka jatkoille tulette, niin 23.30. Oikein hyvää yötä. Moi, moi.